Tuomas Kauhasen sanoi, miksei aina voi olla taakkan tai miksei. Tänään voi. Uutta rundia mennään, kuudetta jaksoa. Tuomas Kauhanen on edelleen penkissä. En ole onnistunut karkottamaan häntä juontajaparin tontilta. Organia on edelleen messissä. Nikotiinipussit.com on edelleen messissä. Ja jottei hyvä jyväskyläläisten vaikuttajien virta katkeaisi, tänään KPC Click on edustettuna Rekamin myötä. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos kutsusta. Eikö ollut hieno alustus? Oli. Vähän tuollain virallinen melkein. Joo, siis ootko miettinyt kuuluttajan duuneihin? Olen ja luukuttajan myös. Täällä ollaan kolkko kolmikko sohvalla ja viimeksi meillä oli Aksel Kala. Ja tämä on täysin tahaton tämä jatkumo, mutta todella hyvä näin. Tuolla kommenttikentät pursuilee, että lisää vaan KPC:tä lauteille. Ja tässähän tuli vähän niin kuin puolivahingossa vastattua huutoa, että ukolle sopi juuri nyt. Kyllä. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos, kiitos kutsusta. Mitä kuuluu? Ei mitään valittamista, että olen odottanut, että pääsen vihdoin tänne paikan päälle ja pyörittänyt noita omia juttuja tuossa kaikissa rauhassa, että ei mitään kummallista, tavallaan pelkkää hyvää. Hyvä. Meillä on ollut verkot vesillä sunkin kanssa jo hyvänen aika, varmaan ainakin toista ellei kolmatta vuotta. Niin. Hyvä, että on sun nyt. Vihdoinkin saa YouTube-kommenttien perusteella niin yksi toivotuimpia. No, se on aika imartelevaa, mutta toi on hyvä opetus siitä, että kaikki asiat ei aina tuu silleen heti suoraan syliin, niin se oli tässäkin tapauksessa, mutta hyvä juttu, että nyt saatiin aikaiseksi. Se saattaa olla nykyihmiselle välillä vähän vaikeaa, että jotain joutuu odottamaan, mutta mä näen tässä semmoisen tietynlaisen yhtäläisyyden sen Aksel Kalankin kanssa, että okei, teillä on tietysti hirvittävän hyvä movementti käynnissä KPC:n kanssa, mutta Aksel Kalan lailla, niin luvallasi, niin väitän, että susta kuitenkin tiedetään verrattain vähän, vaikka niin kuin nimi on tuolla ja tekoset puhuu puolestaan. Ja kilsoja persoona on. Ja tarina niin on ehkä hämärän peitossa. Siis tarkoitan näin, että sä et ole PDD-henkisesti työnnä naamaasi joka ikisen sun tuotannon videoihin ja niin kuin sä et tee sun hommaa nassu edellä sinäkään. Mä en ole koskaan ajatellut, että mun naama on ehkä sopiva työnnettäväksi hirveän moneen paikkaan. Työntämätön niin, naama. Niin sit mä oon oivaltanut se, että mä työnnän mieluummin muitten naamoja sinne framille ja sit ehkä myös oppinut sen, että niin kuin yleisellä tasolla, että oli se mun tekemää tai toisen tekemää promoa, niin usein parasta promoa on se, jonka joku muu kuin se tekee itse tekee. Todella hyvin sanottu. Niin sitten toki että jos tuolla on toivottu mua vieraaksi, niin se on tosi imartelevaa. Ja jos ihmiset tykkää jutuista, mitä tekee, niin se tuntuu tietenkin hyvältä. Mutta just semmoinen, että en mä osaisi niinku itseään niinku myydä yhtään mihinkään. Että siinä on kuitenkin alusta asti tarvinnut niinku toisten vetoapua. Että en mä esimerkiksi ilman hugeällä istuisi tässä sohvalla todennäköisesti nyt. Että se oli tavallaan semmoinen, joka antoi mulle tosi isoa vetoapun siihen, että esimerkiksi pääsi niin kuin edes jollain tavalla kiinni levyyhtiömaailmaan. Okei. Okay. Okei, okay, miten tämä on tapahtunut? Miten hugeään liittyy Rekamin ura? No sillä tavalla, että jo aikojen alussa mä olin innokas demojen lähettelijä. Että mä oon lähetellyt kyllä niinku demoja levyyhtiöille, omia demoja ja sitten myös muiden demoja, valmiita muiden albumeita. Ja sit linkit levyyhtiöihin, ees pienlevyyhtiöihin, ei ottanut muodostuakseen. Kuin vasta mun kohdalla, silloin kun me tehtiin Huge Allen kanssa De La Soul-levyä, Huge vei mut Monspille silloin. Ja se oli mun ensimmäinen niin kuin oma kosketus levyyhtiömaailmaa. Niin sen takia mä koin, että on tärkeä mainita Huge tässä vaiheessa, koska se oli tavallaan semmoista industriperspektiivistä mun uralla todella iso asia.
asia, että et muut on mennyt toki omia polkuja, mutta mun kohdalla se oli se ensimmäinen linkki tavallaan levyyhtiömaailmaan ja Monspi ja Kepe. No perhana. Ja se levy tuli 2016. Niin. Et sitä edellisi aika monta vuotta sitä, että ajattelin, että mä oon ihan hyvä tekemään näitä juttuja, mutta ei se kyllä kiinnostanut ketään sille. Ja pitkäänhän sä oot tehnyt, koska mä muistan joskus ammoisina aikoina tyyliin Suomi Hip Hop -komin foorumeilla, kun sä oot laittanut biisejä ja biittejä. Kyllä, ja sitten siitä ehkä muistaa myös, että jotkut ihmiset on esimerkiksi räpissä tai tuottamisessa superlahjakkaita silleen, että mä törmään nykyään junnuihin, jotka on ihan supertaitavia kirjoittamaan ja tekemään biisejä. Sitten kun niiltä kysyy, että kuinka monta vuotta sä oot tehnyt tätä, no, mä aloitin eilen. Tai silleen, että ne on tehnyt jonkun 2 vuotta ja ne on ihan uskomattoman hyviä. Ja silleen, että mä tein melkein 16 vuotta, että mä sain ensimmäisen tavallaan linkin levyyhtiöön. Mut itsellä se lähtökohta ehkä oli silleen, että okei, että mä en ole tässä paras, mutta mä tykkään tehdä tätä tosi paljon. Että se on niinku myös ehkä semmoinen muisto, minkä Suomi Hip Hop -foorumilta myös pystyy kaivaa silleen, että en mä ollut mikään lahjakas äijä silloin. Mä vaan tykkäsin tehdä paljon. Niin, ja tuossahan on tämä tietenkin, että aika oli niin eri, että jos ajatellaan, että nykynuoria, niin on ollut mahdollisuus kasvaa maailmaan, missä Suomi Rap on normi. Niin, silloin se ei myöskään ollut normaali. Ei, koska se oli siis se, että siihen aikaan niin 2000-luvun vaihteessa niin oli kovaa keskustelua siitä, että saako suomeksi edes räpätä vai onko englanti ainut virallinen kieli. Kyllä, niin, muistan tämän. Totta kai. Siinä on ehditty monta muodikkaasti sanottuna lasikattoa rikkoa tuossa matkan aikana. Et tietysti etten säkään on varmaan ehkä jopa edes osannut tai uskaltanut unelmoida tietyistä jutuista, mitkä nykyjunnuille on jo päivänselviä asioita. Tästä, nyt kun mä teen näin, niin on ihan täysin mahdollista, että mulle käy näin. Eihän sitä, että siinä voi se 16 vuotta vierähtää. Joo, ja eihän se ollut missään vaiheessa niin kuin realistista, niin kuin silloin, kun on alkanut vaikka tekemään. Että sitä just meinasin ehkä sillä, että se lähtöasetelma on toki ollut, että ei ollut lahjoja, mutta ei ollut myöskään niin kuin semmoista realistista mahdollisuutta olla paikoissa, mitkä sitten myöhemmin on niin kuin auennut myös jopa niin kuin mun kaltaiselle tyypille. Mutta nyt tavallaan se on monta kertaa eri artistit on osoittanut se, että tämmöinen juttu on mahdollista ihan oikeasti, että siitä on tullut niin iso juttu, että nyt se on täysin realistista, että jos on lahjakas ja jos on valmis tekemään töitä, niin sit taivas on rajana siinä ja on saanut edelleenkin yllättyä silleen, että vaikka tiedostaa, että mitkä asiat niin kuin on mahdollisia, niin on tuossa niin kuin vaikka OPC-tourilla saanut hämmästellä sitä, että on tämä uskomatonta. On tämä uskomatonta silleen, että ei, en mä usko, että Jyväskylässä ainakaan kukaan meidän sukupolvesta ajattelisi, että rullataan tuollaisella megabussilla oma kotijäähalli ja pystyy kutsumaan oma äiti sinne aitioon katsoa ekaa kertaa räppikeikkaa, että tällaista me ollaan puuhasteltu. Silleen on se on niinku uskomatonta ja niinku silleen korvaamatonta, mistä toki ensisijainen kiitos menee sit Allulle Gettomasalle, jonka ei olisi tarvinnut. Se olisi voinut tehdä varmasti itsekin megatourin, mutta se otti kaikki mukaan siihen ja tarjosi myös meille vanhemmille tyypeille sen mahdollisuuden siihen kokemukseen. Ja se on niin kuin itsellä ainakin korvaamatonta. Näin se jotenkin niin kuin itseni niin kuin räppioppikirjassa niin noin juuri tehdään, mutta hienoa, että Masa sen teki. Ikimuistoinen reissu. Väitän. Kyllä. Ja noita ei ole ihan, että kaikki ei pääse koskaan niitä tekemään ja mahtava juttu. Niin ja toi on muut tuli mieleen tuosta, mä vedin semmoiset omassa päässäni semmoiset tietynlaiset niin kuin yhtäläisyysviivat rähinäliveen. Että ei tuommoisia koko klikkien kiertueita ja konsertteja niin. Onko ole yhtään? No kun sitä me just pohdittiin silleen, että rähinällä on ollut just rähinäliveä rähinä siinä mielessä, että se on myös tällainen niin kuin selkeästi profiloitunut
kollektiivi myös sen ohella, että on ollut levyyhtiötoimintaa, mutta niillä on selkeä myös semmoinen kollektiivinen brändi siinä, jep. ja ketkä tyypit siihen kuuluu. Et siinä mielessä se vertautuu ihan hyvin tuohon juttuun, mitä me tehdään, mutta sitten mun käsittääkseen niillä ei ollut kuitenkaan semmoista varsinaista kiertuetta, että mun tietojen mukaan toi on mahdollisesti niin kuin ensimmäisiä tällaisia juttuja, mitä on tehty, ja toivon, että muut crewt tekee samanlaisia, koska ainakin itse voin sanoa, että se oli ihan uskomaton kokemus, ja soisin kyllä niin kuin muille samanlaisia elämyksiä. Ne. Joo. Mutta klikkejä on myös niin. aika vähän nykyään, tuommoisia niin kuin kollektiiveja ja grevejä. En mä osaa luetella kauhean montaa muuta kuin just. Musta se on ehkä jopa niin kuin sellainen ajankuva tai ilmiö ehkä, että ehkä niin kuin soolo, oma naama, oma tekeminen on nykyään isommalla kuin me. Niin, ja semmoinen, että niitä oli 2000-luvulla, niin kaikilla oli grevejä. Mm-hmm. Mutta nyt niitä on aika vähän. Miss ne niin kuin on, joku Griselda. Että eihän meinaa olla edes duoja. Niin. Eikä bändejä saati kollektiiveja, mitkä niin kuin rullaisi tolleen. Että ei ole niin kuin ajankuva numero yksi, tuommoinen niin kuin posse tekeminen ylipäänsä. Mutta sekin voi olla just silleen, että asiat menee joskus hienosti suunnittelematta. Että eihän toikaan ollut mikään, ei meillä ollut mitään KPC:n osalta mitään 5- tai 10-vuotissuunnitelmaa. Ja sitten 2022 tulee hallirunti. Niin silleen, että ei se ollut suunnitelma. Että ehkä ainoa jossain vaiheessa oli se, että pohdittiin sitä, että tuleeko tästä levyyhtiö. Mm. Ja sitten meidän konsensus oli se, että ei just sen takia, että sitten siinä on riski, että se kuolee. Koska montakin syytä. Voi olla esimerkiksi sitten, kun siinä on tuommoinen bisneskulma, niin sitten voi olla esimerkiksi, niin kun, että voisi tulla tilanne, että meillä on eri näkemys vaikka jostain artistista. Mutta sitten, kun se on tuommoinen kollektiivi, mihin ei voi lähettää mitään demoa tai jäsenhakemusta, vaan se on semmoinen, että okei, että me ollaan kaikki eri ikäisiä, mutta me ollaan kaikki kavereita ja meillä on tavallaan se kuitenkin, vaikka me tehdään kaikki ihan erilaista musiikkia, mikä on mun mielestä kiva sille, että meillä on aika monen kirjo siinä niin kuin erilaista musaa, mutta sitten meillä on joku semmoinen ydinjuttu, ehkä semmoiseen niin kuin työmoraaliin ja semmoiseen, että miten asioita tehdään, niin se on semmoinen, että kun on tehnyt jonkun kanssa vaikka yhteistyötä, sitten se tekee toisen tutun kanssa yhteistyötä ja sitten yhtäkkiä huomataankin, että okei, tämä tyyppi on osa KPC:tä, eikä silleen, että joku tavallaan täysin ulkopuolelta astelee tavallaan siihen. Niin se on ehkä se, mikä silleen oli tietyllä tavalla suunnitelmallisuutta siinä, että siitä ei tehty semmoista niinku kylmää levyyhtiötä, jolloin jokainen on vapaa tekemään minkä levyyhtiön kanssa omat diilinsä myös, mikä on hyvä. Joo. Silleen, että me voidaan kaikki olla eri lafkoilla, mutta sitten kukaan ei voi tota juttua viedä meiltä pois. Niin sitten nähtiin ehkä siinä se, että se on yksi tapa, millä se voi kestää kaikista pisimpää aikaa. Hyvä. Lähti heti hemmetin hyville urille. Mä haluaisin kuitenkin suurena nostalgikkona niin heittää keskusteluun kuitenkin sinne ihan sun nuoruusvuosiin, koska sä viimein olet siinä ja niin kuin linjasin, niin ihan hirveästi susta ei tiedetä viime vuosina. Just KPC-nousun myötä erinomaisten soolojulkaisuiden puitteissa ja muuten, niin nimi on enemmän huulilla kuin aikoihin. Mutta tossa just kun valmistauduin tähän meidän keskusteluhetkeen, niin kävin vähän niin sanotusti lukemassa läksyjä, niin sä oot tehnyt ihan hirveästi ja kuitenkin ihan tolkuttoman kauan. Niin mua tässä niin kun haastattelijan ominaisuudessa, niin kyllä mua kiinnostaisi susta kaivaa niin kuin sun tämmöinen niin kuin taustatarina pihalle myös. No se on. Humble beginnings. ei tarvii ihan synnytyslaitokselle mennä, mutta. Paitsi jos siellä tapahtui jotain merkittävää. Paitsi niin heti tipahti biitti pataan ihan opeliksina. Mutta kiinnostaa ehkä semmoinen niin kuin ensimmäiset flirttailut niin kuin musan kanssa, ensimmäisiä musiikkimuistoja.
saati sitten se, että milloin tuntuu, että itse haluan tehdä? Ensimmäiset musiikkiin liittyvät muistot menee varmasti, jos meillä on aikaa tehdä yhtä pitkä lähetys kuin Laine ja Kasperilla, niin ensimmäiset muistot menee varmaan johonkin, että mä olen 3-4-vuotias ja silloin pianosta on tullut mun instrumentti. Oho. Asuttiin silloin Hyvinkäällä ja mä tykkäsin tosi paljon soittaa pianoa. Et silloin kävi kokeilemassa kaikenlaisia musiikkileikkikoulussa erilaisia soittimia piano oli niinku selkeä heti wow. Semmoinen, että mä tykkään soittaa pianoa. Ja sitten vuonna 1994 me muutettiin Jyväskylään ja silloin oli yksi suurimpia onnenkantamoisia se, että et toki silloin jatkoin pianon soittoa varhaisessa iässä ja sain opettajaksi Marian Petrescu, joka on Euroopan parhaimpia pianisteja. Myös taitaa olla toistaiseksi jyväskyläläinen ainoa Grammy-voittaja. Ruben tulee saamaan sen, mutta toistaiseksi ainoa on Marian Petrescu. Ja Marian oli ehkä semmoinen henkilö, että mä kävin samaan aikaan, sit nyt ollaan menty ajassa siihen, että mä oon ehkä 10-11-vuotias. Niin Marian oli se henkilö, että kun mä kävin samaan aikaan konservatoriolla pianotunneilla ja sitten Marian taas on jatspianisti, mä kävin molemmissa ja sitten konservatoriossa oli hyvin tärkeää myös sellaiset ei-musiikilliset yksityiskohdat, miten sun kädet on ja just se, että sä noudatat teoriaa ja nuotteja täsmällisesti. Kun taas sitten Marian oli tällainen, että sitten jossain vaiheessa, kun mua kiinnosti vähän vähemmän harjoittelua ja sitten mä menin sinne just vähemmän valmistautuneena ja rupesin improvisoimaan siellä, että mä halunnut olla soittamatta ja sitten rupesin kikkailemaan jotain omia, niin sitten Marian oli semmoinen, että se kannusti siihen, että mitä tää on, teet tätä, kun taas konservatoriolla se oli karttakeppiä, että sulla ei ole sitä, mitä ehkä tähän tarvitaan, koska mä en ollut niin aktiivinen harjoittelija. Mä tykkäsin kyllä soittaa, mutta mä en ollut hirveän innokas harjoittelija. Mutta sitten sen ehkä Marianin rohkaisun kautta mä innostuin tekemään omia pianobiisejä, jotka myöhemmin sitten taas muokkaantui siihen, että mulla oli serkku, joka oli kovasti demoskenessä, kävi assemblyillä ja nykyäänkin tekee pelimusiikkia, niin se opetti mulle trackerisoftien käytön ja se räjäytti sitten mun tajunnan silleen, että kun pystyi tietokoneella tekemään sitä, mitä mä olin tehnyt tavallaan pianolla jo aikaisemmin, niin siitä lähti se ja siihen mä sekoisin täysin. Wow. Täysin, että tämä on niinku musiikkiin liittyvä, että sitten se, että miten genre valikoitu, niin se on taas eri tarina, mutta tämä on ehkä se tarina, mistä se oma intohimo oman musiikin tekemiseen lähti. Aika hauska tuommoinen klassisen pianon ja vapaamielisen jatsin leikin ja impron blendi. Kyllä. Aika hauska. Mutta mennään toki siihen genrevalintaan, joo. Se kiinnostaa. No niin, miksi rap? Miksi rap? No, tämä tapahtui aika samoihin aikoihin, kun just tuli mahdollisuus tehdä tietokoneella musiikkia. Tämä ajankohta on just tätä 90-lukua vielä ja sitten oltiin hiljattain muutettu Jyväskylään siinä ja sitten ensimmäiset kaverit, keneen tutustuin Jyväskylässä, esitteli mulle Wu-Tangin ja AMG:n ja sitä ennen mä olin kuunnellut esimerkiksi Offspringia ja sitten kaikkea tämmöistä musiikkia, mutta sitten kun mä kuulin ensimmäisen kerran Wu-Tangia ja näin jonkun Wu-Tangin Protect Your Neck videon, niin mä olin ihan innoissaan siitä että tässä on nyt jotain ihan erilaista vaaran tuntua silleen, ja just ne kaikki sanat ja muut, niin se oli semmoista, mitä ei ollut kuullut missään muussa genressä. Niin, että sitten kun mä ensimmäisen kerran kuulin 36 Chambers, niin se sinetöi sen genrevalinnan samaan tien. Että sitten mä rupesin soveltaa sitä, mitä mä olin oppinut pianotunneilla ja sitten serkulta siitä demoskeneestä, niin sitten siihen, että okei, tää on mun genre, että mä haluan tehdä tätä. Että mä haluan tehdä kans tämmöisiä biittejä, kun Risa ja Mathematics teki niihin aikoihin, että
että se vaan kuulosti niin jotenkin mystiseltä. Mystiseltä. Onhan siellä pianoa. On, piano, on. Just tuli mieleen joku. Kriimi. Baby, I like it, bro. Niin, kyllä. Kyllä. Et se, mä en osaan tämän. Et se, ja sitten sit myöhemmin miettinyt just, että mikä Wu-Tangissa just viehätti, oli se, että niillä oli just tommonen niinku, semmonen kollektiivi. Siinä oli kuitenkin 9 vakijäsentä plus kaikki affiliaatit ja muut. Et ne oli rakentanut semmoisen oman jutun, mikä ainakin räjäytti mun pään täysin. Ja. Joo, se on jotenkin musta aina ollut Wussa hienoa. Mä en tiedä, onko niinku, olen ne kirjat lukenut, mutta nyt ihan faktisesti muistaa, että onko niinku Resasen mastermindannut juurikin noin, että se on vähän niinku tollasen niinku sarjismaisen, niinku tälleen tää rakentuu ja sä oot pää ja noi on jalat ja niinku Transformers-ukko, missä on eri vahvuuksia ja ne jotenkin roolit ja hahmot ja kaikki, niin sehän on niin kuin nuoreen mieleen ollut ihan mieletön nippu. Ja sitten se, sit se kung-fu-estetiikka. Jep, kaikki. Sehän se oli ihan tajunnan räjättävää silloin. Se oli kyllä, ja sitten Risa just toimi siinä hienosti niin kuin hubina, että se yhdisti hienosti ihmisiä. Mutta sitten myöhemmin oppinut siistejä tarinoita Wusta, tämä poukkoilee tämä mun kertomusta, mutta just sillä tavalla, että siellä on just semmoisia hahmoja, niin kuin vaikka just toi Mathematics, mistä mainitsin, niin silleen, että ei hirveän moni tiedä siitäkään tyypistä. Sitten se on kuitenkin tyyppi, joka on tehnyt sen logon ja tehnyt vaikka mitään biittejä ja sitten on nähnyt siitä jotain haastattelua ja fiilannut tosi paljon just sitä, että ei se ihan hirveästi huudellut missään silleen, että hei, että tiesitkö kuka tämän teki. Silleen, siis mä voin katsoa, että okay, tämä on aika smoothia. Ja mutta sitten Risa on se, joka on tuonut kaikkia tällaisia niin kuin tosi smoothia äijä siihen niin kuin ympärille. Myös semmoisia, jotka pitää niin kuin ehkä tekosiinsa nähen tosi matalaa profiilia, niin kuin vaikka joku Raekwonkaan ei ihan hirveästi silleen mässäile, vaikka se on mun mielestä ehkä paras jäsen niistä, niin silleen, että se on tuonut niin paljon erilaisia hahmoja siihen, että on just ODP:tä ollut ja kaikkea, niin kuin, niin se on kanssa ehkä semmoinen, mikä on ehkä alitajuntaisesti sitten vaikuttanut myös siihen omaan ajattelutapaan, jos sitten myöhemmin tarkastelee vaikka niin kuin asioita, mitä itse on tehnyt niin kuin rap-musiikin parissa. Että siinä on vähän ehkä semmoista. Niin siinä on. Nyt kun sen sanot. Ai saakeli, kova. Kyllä mä, kun tää menee taas näihin suomirap-muistoihin, mutta koska ollaan aikalaisia siinä mielessä ja samaan aikaan postattu demoja foorumeille, niin muistan, että mun broidi joskus niin kuin soitti jotain sun biittejä, että se oli löytänyt sieltä jotain demoja, ja sitten oli silleen, että se on hyvä tämmönen Wu-meininki. Terveisiä Simolle. Paha sanoa, mä en itse muista kyllä kaikkia biittejä, mutta kun te alussa sanoin, niin mä en just niin kuin missään nimessä halua mainostaa itseäni mitenkään superlahjakkaana tekijänä, ja jutut, mitä on tehnyt vaikka siihen aikaan, niin ne ei ole vanhennut niin hyvin kuin vaikka Risa-jutut, mitä se teki aiemmin. Et Risalla se ehkä meni just silleen, että se klimaksi oli alussa ja sitten sen jälkeen tuli Bobby Digital-vaiheet, mitä mä en ehkä omalle kohdalle toivo silleen, mutta just silleen, että sen niinku ihanne ykkösjutut tuli aika alkuvaiheessa. Et mä toivon, että itsellä ne on vasta edessä. Miten sulla meni sitten tämän räppiherätyksen tultua, oliko se sitten niinku välittömästi se, että mä haluan nimenomaan tehdä näitä biittejä, että se kolisi enemmän kuin, että mä haluan räpätä itse, vai oliko? Joo, ja siis siinä oli just se, että kun en mä ollut kuullut suomenkielistä räppiä siihen aikaan. Siihen aikaan ollenkaan, Raptoria oli kuullut, niin en mä ajatellut, että sitä voi tehdä ollenkaan. Miettikää tuota. Ollenkaan, että toki sitten kun oli tehnyt jonkun verran biittejä, niin sitten tuli se, että okei, että näihin pitää saada jotkut räpit. Ja niin kuin vaikka näistä, miten mä lausun artistin nimiä, niin huomaa, että mä en ole hirveän lahjakas englannin kielen lausuja tai puhuja, mutta siellä oli pakko saada ne räpit. Ja sitten just tämän kaverin kanssa, Jantso Jokelinin kanssa, joka mulle Wu-Tangia silloin pakotti, niin sitten me larpattiin sitä aika paljon silleen, että kyllä me niin kuin
Mä en tiedä mitä kieltä se oli, se flirttaili englannin kanssa, mutta ei siinä mitään järkeä ollut. Mutta se oli niinku itsestään selvää, että kun on katsonut, että nämä tyypit tekee tätä englanniksi, en mä ollut kuullut vaikka mitään ranskalaista räppiä tai mitään muutakaan, vaan mulle räppi oli se tavallaan aika pieni laatikko. Ei silloin ollut mitään nettiä, mistä sä voit mennä hakemaan lisää infoa, vaan se oli se, että mitä ehkä musiikki TV:stä sai ja sitten Jokelin ja Jantsolta, että mä olin sen tiedon varassa. Et sillä oli paljon laajempi näkemys, se just fiilisteli kaikkea Ice Tea ja muuta, ja sit, niin kun mä en päässyt vielä siinä vaiheessa niin kun sinnekään asti. Et se oli niin kun tavallaan selvä, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, että on englanninkielistä musiikkia. Just. Ja sit vasta myöhemmin, että kun kuuli Juhania ja Seprolistiksiä ja Fintelligenssiä ja sitten Olari-porukkaa, Petri Nygårdia, niin sitten alkoi valkenee Joni Veli tietenkin, urbaani legenda, mutta sitten kun nämä jutut tuli, niin siinä tapahtui se herätys, että okei, että sä et ole hirveän hyvä englannissa ja tätä saa tehdä myös samana kielellä. Niin se oli ihan vapauttava tunne, koska sitten mä ajattelin, että okei, tämä on aika paljon helpompaa nyt. Mutta kyllä se oli niin kuin, että mulla on hyvä muistikuva siitä, kun Voittamaton video tuli. Mm. Ja siinä kävi semmoisen niin kuin ajatusprosessi, mitä tämä on, että tämä niin kuin kuulostaa jenkkiräpiltä, mutta tämä on suomeksi. Niin se oli semmoinen niinku selkeä niinku muisto, minkä mä muistan, ja sitten sen jälkeen alkoi tutustuminen niinku näihin muihin Seppi Rudi ja Olari juttuihin. Musta tuntuu, että on meidän ikäpolvelle joku sukupolvikokemus, että tulee Voittamaton ja kaikille, jotka on fiilistellyt räppiä siihen aikaan niinku muksuina, niin syntyy lamppu, että tätä voi tehdä. Näinkin. Kyllä, tämä on varmaan tässä taakassakin monta kertaa. Mutta se on ansaittu ja siis se on myös niinku semmoinen aito hieno muisto, mikä on kulkenut mukaan. Missä vaiheessa sitten tuli sellainen, että aloit tavallaan, niin kun, miten mä sanoisin, verkostoitua tai niin kun lähtee etsimään jotain kaveria tekemiselle tai... Ja minkälainen matka siitä sitten on ollut siihen, että on jo tullut sitten foorumit, mihin on voinut laittaa. Minkälaisin ajatuksin sitten ensimmäisiä tekeleitä uskallus laittaa muiden korvien kuulla. Ja oli jo aikaisin. Verkostoituminen oli silloin vaikeaa, kun Jyväskylästä mä en tuntenut ketään, joka tekisi räppiä tai biittejä. Se oli hankalaa, että mä tiesin Joni Veli, mutta mä ajattelin, että Joni Veli on tämmöinen jumalhahmo, että sä nyt niinku mene puhua sille, että sä voit katsoa ja kuunnella, mutta sä et niinku mene puhua sille. Se oli niinku ihan selvä juttu, niin verkostoituminen oli vaikeeta, mutta sitten just kun tuli nämä foorumit ja muut, niin siellä oli just esimerkiksi Gabi oli ensimmäisiä semmosia, minkä mä muistan sille, että Gabi kuunteli mun juttuja ja antoi palautetta ja niin kuin opasti alkuun ja lähetti mulle ensimmäisen mikin. Silleen, että okei, sä nauhoitat kuulokkeeseen, että tässä on sulle mikki. Siis Konola Kartanin Gabi. Joo. Niin se oli kiva ja siitä tuli hyvä fiilis silloin, että mulla on ollut tämmöinen kuuloke, mihin mä oon nauhoittanut aikaisemmin, niin tää on iso upgrade ja sitten niinku sitä Gabi oli ehkä ensimmäinen tommonen niinku linkki, mikä muodostui sieltä foorumien kautta, että se oli se alusta, kunnes sitten niinku paljon myöhemmin niinku sitten rupesi oikeasti vaikka edes kasvotusten näkemään ihmisiä, jotka tekee. Ja Jyväskylässä ensimmäinen tommonen niinku iso juttu, semmonen tavallaan iso juttu siinä mielessä, että tekee mieli soittaa äitille, että mä tein se, niin oli se, kun toi Soul Valpio silloin artistin nimi oli Aikapommi, ja sitten kun se tuli tekemään feed, että se oli ensimmäinen semmoinen tavallaan tyyppi, ketään mä katsoin selkeästi ylöspäin, ja sitten mä ajattelin, että nyt mä oon valmis niin kuin pyytää jonkun mua paremman tyypin mukaan tähän. Sitten mä asuin vielä vanhempien luona ja sitten mä muistan, kun se tuli autolla siihen pihaan ja mua jännitti ihan hullusti, kun se tuli rekkaa sitä säkeistöä. Ja
Sitten mä muistan, kun se lähti, mä olin ihan pähkinön ja silleen, että ei saa kyllä toi äijä, joka on urbaanilegendassa, teki mulle fiiti. Ja se oli semmoinen iso flex mun niin kuin naapurusta, silleen, että vaikka moni ei silleen, että jotkut räppäili vähän, ei kukaan sillä tavalla niin paljon tehnyt oikeastaan kuin minä ja sitten yksi sulttis teki siihen aikaan räppiä, mutta silleen niin kuin, se oli tosi iso asia, että Ossi tuli tekemään silloin se fiitin mulle. Ja se kokemus on semmoinen, mikä on sitten eri muodoissa niin kuin toistunut, että on tullut eri tyyppejä, kenen kanssa sen saman kokemuksen tavallaan sanoi, että ei saa kenet tämä ja tekee mun kanssa, mitä hittoa. Mutta se oli ensimmäinen semmoinen, että mä mietin, että tämä on niin kuin ihan hullu. Vitsi, mitä siistiä. Mä oon vähän niin kuin oottanut kuulevani, kun tässä viime vuosina niin on saanut ihmetellä ja ihastella Jyväskylän isoa nousua. Ja mä oon yrittänyt sopivissa hetkissä jyväskyläläisiltä, ehkä nuoremman polven artistilta kysyä tuosta, minkälainen se hierarkia on väärä sana. Mutta ehkä semmoinen Jyväskylän räpin sukupuu. Vähän niin kuin, että miten tässä sukupolvien välillä, jos niin voi sanoa, niin minkälainen yhteys teillä on ollut. Mutta loi aika hyvän mielikuvan toi, että Two Fly-äijät on ollut jotenkin liian kaukana. Että on pelottanut ehkä lähestyä ja sitten ehkä kundeille ei ole myöskään ollut ehkä semmoista tahtotilaa mennä. Tässä me vanhemmat nyt ollaan, että nyt ruvetaan auttamaan, että siinä on vaan ollut kommunikaatio katkos siinä hetkessä. Joo, ja siis jo niin kohdallahan se oli kuitenkin silleen, että vaikka mä olin tehnyt jo paljon niin kuin kaikenlaisia yhteistyötä, niin en mä silti kokenut, että mä niin kuin, toki mä juttelin jo Jonin kanssa silleen, että oli häirinnyt sitä paljon, kun se soitti tämmöisen Blaze Clubin, siellä oli tämmöinen underground-puoli, missä veivas vinyyliä, niin sit mä saatoin mennä sinne ja laitan se Pharoah Munchin biisi, missä on niitä aseääniä. Sitten Joni katteli, mä laitan se seuraavaksi. Silleen, sen verran mä uskalsin niin kuin lähestyä sitä, mutta en mä niin kuin ajatellut, että Joni on semmoinen tyyppi, että mä menen ehottelemaan sille yhtään mitään. Että se tapahtui. Meidän ensimmäinen yhteistyö oli, kun tehtiin sitä JKL 101-levyä, niin siinä kun Kettomassa ja Joni teki siinä yhteisbiisin mun biittiin silleen, että mä en tiennyt. Niin sitten sen jälkeen mä olin Jonille silleen, että okei, että pitäisikö meidän tehdä jotain. Ei vitsi, mitä siisti. Hei, kiitos tästä jakamisesta. Tää oli podcast kultaa. Hieno homma. Nyt tuolla jotkut varmaan väärälle uudet katsoa, että mulla on Wikipedia täällä auki lunttina, mutta mun on pakko tsiikaa, koska tää lista erilaisista AKA-istä ja erilaisista projekteista, mitkä tietysti on ollut nettijulkaisuja ja monennäköistä pienlevyyhtiö tekemistä ja muuta, mutta siis täällä on sulla monta Wikipedia, joka ei siis ole mikään kiveen hakattu juttu, mutta täällä on siis taiteilijanimistä lähtien, niin Alex Beach, Alex Rekami, Reka, Lapioxidis, D-Ugly. Täällä muistetaan mainita Enkkäpojat, Reka ja Sibbe. Hei, se on myös hyvä mainita tässä niin kuin verkostoitumisjutussa, että Keemo, joka noita biittejä tekee, niin se oli myös ensimmäinen semmoinen mun tutkapari. Ja. Siis semmoinen, että se teki biittejä ja mä räppäsin, että se oli se asetelma siinä. Että se oli ensimmäinen kerta tavallaan, että mä niin kuin räppäsin jonkun toisen biittiin kuin omiin. Ja se oli siistiä hullua aikaa, mutta se on niinku ehdottomasti mainittava, että se oli myös netin kautta ja foorumeiden kautta löydetty tyyppi, josta tuli myös hyvin läheinen ystävä, että ollaan edelleen kavereita ja puhutaan niinku mun, silleen, jos kaveripiiristä kuka on pitkäaikaisin kaveri, niin kyllä Keemo on siellä niinku ihan alkulähteen. Mä muistan tämän taas hyvin, kun hän vaikutti jossain määrin Lahdessa jossain vaiheessa. Hitto, mä edes muistan. Aika multaa muistat. Mutta muuten kysyä, että mistä tuli nimi Lapioxidis? Koska siis tämä on myös näitä foorumin muistoja. Mutta siis tässä palataan taas tähän. Mä oon maininnut Jantso Jokelin, josta on tullut erinomainen kirjailija kautta kirjoittaja ja biisintekijä myös hänestä, että silloin kun me muutettiin Jyväskylään, niin se alkoi kutsumaan mua Lapioksi. Se tulee varmaan mun etunimestä, mutta hän se aloitti.
että tota, siitä se tuli ja en mä tiedä, että onko Oxidissa on varmaan ollut sitä, kun just, että mä oon ollut nuori mies ja sekaisin kaikista näistä vaikutteista, mitä on tullut, niin mä luulen, että mä oon halunnut siinä vaan niin kuin ehkä vähän larpata semmoista niin kuin C-pro, että vähän jotain erikoista. Joo. Mä oikeastaan tiedä, mitä tämä tarkoittaa, joo, mutta tämä kuulostaa jotenkin hämärältä. Että siinä ei ole isompaa tarinaa, mutta Antso Jokelin sen Lapion nimen mulle antoi, josta tuli myös sitten tavallaan Ellex Beats samoihin aikoihin. Täällä kerrotaan tota uran aloitus merkiksi 2001, ootko samaa mieltä? No se on ehkä vähän miten määritellä, että... Tämä on siis Oxidis EP:stä laskee Wikipedia näköjään. No se on ensimmäinen CDR-levy, mikä on tehty. Tämä on hyvä, koska voidaan koolauttaa Wikipediaa, jos täällä on jotain skeidaa. Joo, vuodesta en ole kyllä ihan vakuuttunut, mutta se on kyllä ensimmäinen, koska silloin oli just silleen, että mä tein heti, kun sai vaan jotain kappaleita valmis, okei, tästä pitää tehdä levy, ja jossain vaiheessa rohkeni ottaa yhteyttä Funkisten Juhaa, että näinköhän tänne voisi ottaa myyntiin näitä mun ihan kohtalaisen huonoja levyjä. Juha otti, ja se tuntui myös semmoiselta niinku hullulta, että äiti, että Juha otti levy myyntiin. Onkohan Juha sanonut ikinä kellekään oikeasti ei? Koska se otti aika kyllä niin kuin varauksetta kaikkien demon, niin kuin omakustanteet, niin todella, että joo, me katsotaan meneekö näin. Joo. Et se, mikä kuin tärkeä juttu se on ollut, että sellainen pieni itsenäinen pikkulevykauppa on ollut niin kuin meidän kaikkien se sellainen. Se on ollut siis kenen, koko niin kuin tekemisen ja skenen keskiössä. No se on ihan hullua, kun ajattelee just silleen, että jos siellä on nuorempia katsojia, jotka on elänyt aina internetin parissa, että kaikki musiikki on netissä saatavilla, niin olihan se tavallaan, että Juhalta pystyi jollain sähköpostilla tilaa, mutta silleen, että et sä pystynyt kuuntelemaan netissä mitään Suomi-rap-levyjä, niin se oli niin siistiä, kun pystyi jotain Lavere-levyjä tilailemaan sieltä tai jonkun Eino Antiwackin levyjä tilaamaan tai sitten oli tämmöinen kruuku Kaverit. Niistä mä tykkäsin tosi paljon silloin. Ja... Eikö ne ollut Vaasasta tai jostain? No kun mun mielestä Kaverit oli, niin kun ne oli ainakin Eino ja Laviksen affiliaatteja. Mä oletan, että ne on pääkaupunki. Ei voi aina, kun mun meni sekaisin. Kun mä just törmäsin siihen Otsoon tuolla Olaarin Panimolla, niin oli kiva nähdä sitä. Mä en ole sitäkään nähnyt ikinä livenä. Sitten se toi niitten uuden vinyyliin ja sitten mä oon siisti nähdä äijä ensimmäistä kertaa livenä näin niinku 20 vuotta myöhässä. Mä muistan ton Kaverit levyn, koska meillä oli kanssa. Siis mä muistan, kun niillä oli Irkissä semmoinen kanava kuin Lazy Fat Boys ja sitten mä oon ekaa päässyt sinne. Se oli niinku näitten semmonen sisäpiiri juttu. Sitten mä mietin, että no on siistää äijä, Eino Antiväkkiä ja kaikki muut hengaa siellä. Mä tiesin, että ne on siellä. Sitten mä tutustuin riihimäkeläisiin kahteen tyyppiin. Jussi, joka räppäsi silloin Laiska nimellä. Se oli kans Suomi Hip Hop noilla foorumeilla, Femissä ja noissa foorumeilla. Ja sitten oli Osmis, joka Otsmurin legenda nimellä räppäsi silloin. Sitten mä tein niiden kanssa yhteisjuttuja. Ne oli päässyt jotenkin sinne Lazy Fat Boys -kanavalle. Sitten mä muistan sen päivän, kun mä joskus pääsin sinne. Ja sitten mä muistan sen päivän, kun Lavis joskus antoi mulle bännit siellä kanavalla. Mut se oli iso hetki. Se oli iso hetki, kun musta tuntui, että okei, nyt mä oon isossa liigassa. Nyt mä oon isossa liigassa, kun mä oon päässyt tänne kanavalle. Ja sit se on irkkana. Joo, mut se tuntui sille. Se kokemus on tasan samaa silleen, että okei. Et mä oon ostanut näitten levyä, mä oon kuunnellut näitä juttuja, nyt mä oon niitten kanssa linkeissä. Niin se oli iso juttu sillä. Samalla just tavallaan, että tämä sama juttu toistuu, että se tunne on aika sama kaltainen, vaikka ne asiat, mistä se tulee, vaihtelee. Totta kai. Hullu, piti oikein jäädä miettimään. Missä vaiheessa, jos mennään semmoinen nopea pikakelaus nyt sitten sun tämänhetkisiin niin kuin KPC-ystäviin ja yhteistyökumppaneihin ja tällaiseen sun niin kuin lähiyhteisöön, keiden kanssa sä teet musiikkia nykyisin, niin minkälaiset polut on kuljettu, että nämä ystävyyssuhteet on päässyt alkaen? No merkittävin lienee varmasti mun ja Aren Pyryn ensitapaaminen. Et siinä se oli 2005 tai 2006. Pyry ei ollut vielä silloin voittanut
mestaruutta. Mm. Eikä ehkä ollut vielä käynyt SM:issä. Ja siinä vaiheessa mä ajattelin silleen, että Urbanin legenda lisäksi Jyväskylässä, silleen, että Urbanin legenda on Urbanin legenda, Joni on jumalhahmo. Mutta sitten sen jälkeen, niin kuin mitä sen alla, niin sit mä rupesin ajattelemaan, että mä oon, jos näitä tyyppejä lasketa, niin mä oon tämän kaupungin kuningas. Ja sitten Ilokivi-tapahtumapaikalla oli tämmöinen open mic, ja mä olin menossa sinne. Sitten mun kaveri sanoi, että sinne on tulossa tuolta Kortenmäestä yksi pyry, että se on aika hyvä. Sitten mä vähän niin kuin oli tosi ylimielisen, että mikä pyry, että katsotaan. Ja sitten me mennään sinne tapahtumapaikalle, ja sitten kun mä näen, kun se äijä vetää siellä, silloin kasvot menee punaisemmaksi kuin taakkaohjelmassa, ja en mä oon menossa tonne, että niinku tää ei oo jostain ihan eri maailmasta, että se sanoo ihan jotain niinku silleen, kuulosti siltä, että joku Edu on steroideissa siellä, kun se vetää niin hyvin, ja silleen, mä ihastelin sitä, mutta siinä oli niinku nuorella kukolla semmoista ylpeyden nielemisen paikkaa aika runsaasti silleen, kun sä tajuat silleen, että okei, et sä ole mikään kingi. Että täällä on paljon muita tekijöitä, mutta sä et vaan tiedä niistä. Hmm. Ja se pudotti aika paljon, niin kuin, se oli hyvä pudotus siinä kohtaa, että mä olin kuitenkin silloin tosi nuori kolli ja se oli hyvä, että se tapahtui. Ja sitten me aika pian sen jälkeen, koska mä tietenkin kiinnostan, että kuka tää äijä on, että mä haluan tehdä tällä elbiittejä, mä haluan tehdä tää äijän kanssa, että tää on uskomata. Niin sitten me tavattiin Pyryn kanssa just tässä Blaze-klubin eessä, ja sitten Pyry rupeaa heittämään, että tämä on mun vanhoja riimejä, ja sitten mä luulen, että se vittuilee mulle. Ja sitten kun mä tajun, että ei se vittuile, tämä on ihan hyvän tuulinen tyyppi, ja sitten siinä puhuttiin, ja sitten kävi ilmi just, että meillä oli yhteinen tuttu, joka slängäsi mun CDR-ia pitkin Jyväskylä, niin Pyry oli kuullut musta paljon aikaisemmin, mitä mä olin kuullut siitä, ei me tiedetty niinku toisiaan. Hmm. Ja sitten siitä oikeastaan se alkoi silleen, että okei, Pyry itse asiassa taisi ostaa multa yhden biitin 20 eurolla, että se ei ikinä käyttänyt. Mutta siitä alkoi meidän yhteistyö, ja sitten me aika pian sovittiin niinku, ensimmäisiä sessioita. Sessioita, ja Pirtusotti-biisi oli vielä tämmöinen, minkä se oli meidän ensimmäinen yhteistyö, että sen biitin piti mennä copyrightille, että copyright oli ottanut silleen, että mä teen tähän biittiin, ja sit Pyry taitaa siinä biisin alussa just sanoa, että kun Kriso kertoo sille tietysti, että oli copyrightille tämä biitti alun perin. Sitten siinä taitaa kuulua, kun Pyry sanoo, että that changes everything, ja sitten se menee vaan vittuun sisään siihen. Ja se oli loistava juttu. Ja siitä alkoi meidän yhteistyö, ja päästiin sitten silleen, mä otin Pyry mun luokse nauhoittaa, ja meidän ensimmäinen nauhoitussessi oli ikimuistoinen, kun se tuli mun kämpille, ja mulla oli vaatekaapissa mikkikoppi, niin kuin kaikilla kuuluu olla, ja sitten Pyry tulee paikalle, ja se tuli tekemään Keltimäki-biisiä. Se oli eka biisi, mitä me nauhoitettiin yhdessä. Siinä on Krison biitti, ja Pyry tulee paikalle. Sitten mä katsoin, että sillä ei ole mitään paperia mukana. Sitten mä kysyin, että missä sun riimit on? Sitten mä painan rekkeä vaan. Sitten mä vaan, mitä vittua, tää äijä on nero. Koska mä en ole ikinä nähnyt, että kukaan nauhoittaa ilman, että ne katsoo sitä niin kuin riimeä jostain. Voi vaan, tää ei ole nero. Niin kuin se on. Mieshän on nero. No, mutta siis siitä alkoi niin kuin mun ja Pyryn taival, mikä on niin kuin kaiken tavallaan tämän jutun kannalta merkittävää, koska ne on ollut semmoisia hetkiä, missä on tajunnut just itse silleen, että okei, mä oon niin hyvä. Mutta sitten siinä alkoi semmoinen tervehenkinen, että okei, että mun pitää skarpata. Jos mä haluan näitä äijien kanssa tehdä, niin mun pitää niinku käyttää enemmän aikaa tähän. Hmm. Ja vähän keskittyä enemmän. Et mä tykkään tästä, mitä nämä tekee, mutta mä en ole tarpeeksi hyvä, koska silloin tavallaan tajusin silleen, että mä oon niin hyvä kuin nämä äijät. Niinku Pyry ja Kriso, kenen mä olin just tutustunut. Niin se oli hyvä hetki, koska sitten tuli just semmoinen tervehenkinen kilpailu, että mä haluan olla niin kuin silleen, että me voidaan tehdä yhdessä vaikka biisejä, jotain vaikka kollabobiisejä, missä molemmat räppää. Koska silloin mä ajattelin, että en mä voi räpätä tää äijän kanssa samalla biisin. Hmm. En mä voi räpätä Aren kanssa samalla biisillä, se on niin hyvä. Wow. Niin mä ajattelin, että okei, että mun pitää niin kuin ruveta tekemään hommia tämän niin kuin kirjoitusasian sen suhteen, että miten mä räppään. Niin se on ollut merkittävä, ainakin niin kuin, jos tulee tuohon räppäämiseen. Tosi monihan tuolla kommenttikenttien ihmeellisessä maailmassa olisi
halunnuttajat jopa yhdessä. On, ei ole tuulesta temmattu toive, jos se on kerran noin merkittävä juttu sullekin. Ei muuta kuin terveisiä ukoille, että kyllä se sohva tuossa vieläkin on, kun saadaan aikataulut sopimaan. No, luontainen suunta tässä ehkä, jos jäsennän vielä vähän tai tarkennan tota alkuperäistä kysymystä, niin tähän voisi olla vähän sellainen KPC-syntytarina löyhästi, niin peruspilareita on jo mainittu, mutta kyllähän kansaa varmaan gettomansa kiinnostaa, että mitäs Allun kanssa homma on nivoutunut yhteen. No se on kans niinku, että tossa niinku Pyryn Aren kanssa, kun ystävysty, niin ne järjesti tämmöistä open mic-tapahtumaa Jyväskylän Lutakossa. Ja sit Are vihjas mulle, että täällä on tämmönen superlahjakas nuori Sonni. Ja sit mä tietenkin lähdin katsoa, että mikäs juttu tää. Mikäs juttu tää on. Ja sit siellä ensimmäistä kertaa näin Allun, kun se oli, taisi olla ainoa junnu, joka ilmoittautui open vaikka, että mä menen heittää tonne. Ja sit kun se alkoi heittää siinä, että mä en hirveän aktiivisesti edelleenkään missään keikoilla käytä kännykkää tai kuvaa niitä, mutta silloin aika nopeasti arvasin, että okei, tää tulee olemaan yhtä merkittävä hetki kuin se, kun mä oon nähnyt Pyryn. Tämä on jotain, mitä mä oon nähnyt joskus aikaisemmin, mutta tämä on uutta. No. Tämä on uutta sukupolvea ja twistillä, mitä se sit todellakin oli. Ja tietenkin heti huomasin, että okei, tämä ei ole superlahjakas. Ja siinä just niinku kävi ilmi, että okei, tämä ei räpännyt edes vielä hirveän kauan, että on näin hyvä nytte. Mm. Ja sitten meidän ensi kohtaaminen oli Kortepohjan koulu koriskentällä. Se oli tietenkin heittelee siellä niinku aina. Ja sit vaan keskusteltiin rapista ja sit mä kysyin siltä, että onko sillä riimejä ja no onhan sillä ja sit mä asuin siinä ihan vieressä ja sit mä kysyin, että tuutko sä nauhoittaa ne riimit ja sit meillä oli Aksel Kalan tekemä biitti, minkä se oli lähettänyt mulle ja sit mä tehdään tähän joku ja sit me tehtiin semmonen biisi kuin Granaatti suuhun. Se oli niinku se mistä se alkoi ja sitten toki niinku ystävystyttiin ja alettiin tekemään lisää biisejä, että okei, tämä on hauskaa, me ajatellaan aika samalla tavalla räpistä ja niinku tykätään riimitellä paljon ja sitten tehtiin lisää biisejä ja sitten pikkuhiljaa ajatus tavallaan siitä, että meillä voisi olla tämmöinen niinku oma klikki tapahtuu aika automaattisesti siinä, että just kun tuossa aiemmin puhuin siitä, että kun meillä oli kaikkia omia projekteja, mä lähettelin omia demoja sinne sun tänne, niin mä lähettelin myös Aren ja Gettomasan levyjä pienlafkoille, että kiinnostaako. Ja mä veikkaan, että ne ei-vastaukset jossain määrin voi kaduttaa, mitä tuli silloin. Et me uskottiin siihen, mä ajattelin, että tämä niinku projekti, mitä Allu oli tehnyt, on ihan käsittämätöntä, että tämä tulee mullistaa niinku asioita. Ja koska sitä ei ollut tapahtunut aikaisemmin niinku ehkä tuossa genressä niin isosti, niin se, mä en tiedä, että kuunteliko kukaan ikinä niitä, mutta se vastaus oli silleen ei. Ja sitten se kuitenkin tuutattiin niinku sit itse pihalle ja siihen piti keksiä kataloginumero, mikä on 3 kirjainta ja numerot, niin sitten no, mun levy on KPC001, ja se oli vaan, kun se piti keksiä, että joku kirjain yhdistelmä. Ja sitten kun me kaikki kuitenkin pyörittiin, mä asuin Kortepohjassa, ja sitten siellä ympäristössä oli paljon KPC-tägiä, mistä on edelleen legenda, että onko se Kortepohja Crew vai Kortepohja City, mutta se oli niinku ilmiselvä, että 3 kirjainta KPC, että se on se, mistä me tullaan, niin sitten mä olin KPC001, ja sitten toi... saa korjata, jos mä oon väärässä. Allu, älä tapaa mua, jos mä oon väärässä. Mutta sitten Are on mun mielestä 002 ja sitten toi
Allu on 003. Ja siihen loppui myös meidän julkaisutoiminta, koska kyllä sit lafkat tajusivat, että okei, että tässä pojassa, josta tuli hirmusonni, niin on jotain. Ja sitten tuli Galis ja muut mukaan. Mutta KPC säilyi. Että se oli se, missä se tavallaan, niinku, että me tehtiin nämä projektit, mikä ne ei kelvannut yhtiölle, mutta me tuutattiin ne kuitenkin ulos ja otettiin se kirja yhdistelmä käyttöön ja jatkettiin musiikin tekemistä yhdessä ja erikseen. Ja sitten pikkuhiljaa, kun eri tyypit tekee yhdessä, niin sitten niistä tuli osa sitä, vaikka se julkaisutoiminta sen nimikkeen alla päättyikin ja kaikki tekee omat diilinsä. Mutta niin kuin aiemmin sanoin, niin ehkä se niin kuin tapa ajatella siitä musiikin tekemistä, vaikka se on niin kuin tavallaan erilaista, niin se ne niin kuin perusasiat meillä oli, niin kuin, että me ajateltiin samalla tavalla. Että siitä se niin kuin syntyi ilman mitään suurta suunnitelmaa. Että eihän se ollut suunnitelma. Joo, ei. Mahtavaa. Miltä kuulostaa, Tuomas? Onko syventäviä? Ei, tähän. Mä nyt vaan kuuntelin tätä tarinaa. Joo, kiva kuunnella. Että olihan siinä, niin kuin, että just ennen kuin Allu meni PM:lle, niin se on varmaan just sen haastatteluista tuttu tarina, että et siinä arvottiin, että tehdäänkö me KPC Records, ja sit mä en ikinä unohda sitä puhelua, kun sille tuli sit PM kautta, olisiko ollut PM kautta Warner sille, että ne oli kimpassa siinä sille tuli se tarjous siinä, ja sit se vähän niinku suuttu mulle siitä, kun mä olin sitä mieltä, että sun on pakko ottaa se, ja että me ei nyt tehdä tätä niinku KPC Recordsia levyyhtiöksi, että mulla on 0 euroa rahaa, ja nämä äijät tarjoaa sulle kaiken, mikä mahdollistaa sen sun päämäärä, mistä mulla ei ole mitään hajua. Koska nyt puhutaan ajasta, että ei mulla ollut mitään kosketusta edes koko levyyhtiö maailmaa, en mä tiennyt mistään mitään. Niin se, että sieltä tulee tavallaan iso koneisto, ja sitten puhuttiin siitä, että kunhan säilytät se, että sä saat tehdä, mitä sä itse haluat, niin tää on ihan täydellinen juttu sulla. Niin kuin se olikin sitten. No. Mitä vuotta tämä on siis ollut? 2014. Ei se ihan eilen ollut sekä. Aika lentä. Mutta hyvin meni. KPC säily. Ja sit se oikeastaan sit määräsi sen, että mikä niinku KPC:stä myös tuli silleen. Että sitten just Huken kautta mä menin Monspille. Pyry teki omia liikkeitä ja on kulkenut tuossa mukana. Ja... Kyllä. Mä ajattelin mennä sillä tapaa tähän nyt Rekami-hahmoon sisään, että on kiintoisaa, että sä hallitset ikään kuin molemmat puolet biittien teon / tuottamisen ja kuitenkin sitten viihdyt varsin sujuvasti mikissä. Me voitaisiin yrittää tehdä jotain tällaista Rekami MC:n silmin ja tuottajan silmin tyyppistä keskustelua. Jos aloitetaan tuottajapuolelta, niin miten sä kuvailisit itseäs? Mitä saa, kun lähtee Rekamin kanssa sessioon? Minkälaisen tuottajan sieltä saa kainaloon? Se riippuu varmaan aika paljon siitä, että minkälainen artisti sieltä tulee. Et voi olla artisteja, jotka ei välttämättä ole nauhoittanut paljon, niin sitten saa erilaisen tuottajan, koska sit me nauhoitetaan paljon, kunnes niinku karstat lähtee pois ja siitä tulee rentoa hommaa. Koska voi olla silleen, että tulee nuori tyyppi, se voi vaikka jännittää tosi paljon. Ääni voi tai että sä kuulet, että se jännittää vaikka, niin sitten me käytetään aikaa siihen, että me vaan nauhoitetaan niin paljon kuin me pystytään. Ja hiotaan, että se riippuu paljon siitä, että kuka sinne tulee. Ja sitten taas joku artisti voi olla semmoinen, että mä lähetän biiteästä keitekseen sen valmiiksi vaikka koko projekti. Että voi olla vaikka yhteinen levyprojekti, mikä tehdään tavallaan, että me ei edes olla niin kuin samassa paikassa. Että se vaihtelee tosi paljon sen mukaan, että kenen kanssa työskennellään. Että voin olla paha tyyppi
studiossa, mutta tarkoitusperää aina se, että saisi mahdollisimman hyvän jutun aikaiseksi. No, niin kuin pitkällä aikavälillä. Vaikea semmoisen sua tylyttämässä. Mutta ei se lisää ottaa. Niin, ei ehkä tylyttämässä, mutta saa semmoisen, joka sanoo suoraan omat ajatukset. Ne ei missään nimessä saa totuuksia. Silleen, että ne on mun mielipiteitä, ja sen mä teen myös selväksi, että asiat, mitä mä sanon, niin ne ei ole totuuksia. Tää on että ne on aina mun mielipiteitä siitä, ja ne mä tuon selkeästi esille. Että semmoisen tyypin niin kuin, riippumatta projektista saa. Ja semmoisen, joka on sitoutunut siihen, niin kuin, mitä me yhdessä tehdään, niin sellaisen. Ja sen takia niin kuin, nämä monet projektit ja yhteistyöt on ollut myös hyvin pitkäkestoisia. Et osaan olla myös valikoiva, että sit, jos näen, että itse annan enemmän kuin toinen siihen juttuun, niin sellaista on semmoisia projekteja myös, mihin on vaikeampi sitoutua. Ja käyttää aikaa, jos toinen osapuoli ei halua tehdä samaa. Et niin kauan kuin siinä ollaan samalla linjalla, niin yleensä nämä yhteistyöt on hyvin pitkäikäisiä myös. Hyvä. Mutta semmoisen ehkä, että en ole joka paikan höylä, en osaa tehdä kaikkia eri genrejä, niin kuin jotkut tuottajat, että on rajallinen se, minkä koen, että osaan jokseenkin tehdä. Mikä sä koet, että sun vahvuustuottajana? Varmaan aika perinteiset räppibiitit, boom-bap biitit pienellä modernilla twistillä. Et se on ehkä se juttu, koska on kokeillut kuitenkin tehdä kaikenlaisia niin kuin eri genrejä ja kaikkea muuta. Mutta sitten musta tuntuu, että jos mä teen jotain biittipaketteja, niin edelleen se on, että sit jos mä menen katsomaan pari Havokin haastattelua tai Havok studiossa ja sitten pari Mobb Deep biittiä, niin sitten kyllä nämä tyypit niistä edelleen on silleen, että okei, tämä on siisti juttu, tämä on siisti juttu, että passaa näitä lisää. Et mä en tiedä, että onko se mun vahvuus, mutta muiden antaman palautteen perusteella mä luulen, että se ehkä saattaa olla. Ja nautin kyllä siitä tekemisestä eniten, koska se on kuitenkin semmoinen nykyään alagenre kuitenkin, mitä sitten on kuunnellut kaikkinensa eniten. Niitä, että siihen on ehkä paras niin kuin kosketuspinta. Olisi kyllä ehkä vähän oikeasti hassua, että tekisipä mieli tehdä tuommoista EDM:ää, että ottaa sen Rekamille koodiin, että mukava tanssittava EDM-biitti. Joo, mutta totta kai ihan ja, niin kuin katalogi puhuu puolestaan, kyllä se pitkällä matkalla tulee. Siis, täällä on ihan sikana muuta biittejä, mitä mä oon fiilistellyt, mutta mä en tiennyt, että mä oon jäbän. En mä tiennyt, että Rhapsodia on niin sun tuottama. Mä oon fiilistellyt jotain Madeleineen paljon. Ja se oli huikeeta. Juompissa ja räppäillä ja näitä. En mä tiennyt, että on sun biittejä. Se oli kanssa näihin kokemuksiin, että pitää soittaa äitille, että homma etenee. Mm-hmm. Niin se, että sai tehdä Assalle biiti, Madeleine oli ensimmäinen sen biisi, minkä mä tuotin. Se oli ihan sairasta. Se oli ihan sairasta ja Masa ihmisenä on mahtava esikuva myös, että se, että se tarjosi sen mahdollisuuden ja sitten se tarjosi vielä monta muuta mahdollisuutta tuohon just Rhapsodia-projektiin. Mm. Se tuntui, se on varmaan 5 tai 6 sun biitti. Joo, se tuntui ihan käsittämättömältä. Ja taas siltä, että miksi tämä jätkä voisi soittaa kelle tahansa. Ne. Soittaa mulle uudelleen. Soitti kerran ja nyt se soittaa taas. Ja siinä on kanssa silleen, että sitten on ystävystynyt ja niin kuin soitellaan muutenkin vaan. Että se tuntuu hyvältä ja hyvä esimerkki semmoista niin kuin pitkäaikaista yhteistyöstä. Että ollaan tehty myöhemmin myös biisejä yhdessä ja tuntuu, että on hyvä semmoinen yhteys sen kanssa ja tuun häntä kyllä aina katsomaan ylöspäin, vaikka saa hommia tehdäkin. Sä oot tehnyt myös ulkomaalaisille artisteille biittejä. Kyllä. Kerro vähän siitä,
minkälainen ajatus kulku oli niin kuin ylipäänsä laittaa matskua maailmalle, mitä kautta sä aloit sitä päätyä avaamaan. Ja sitten, koska on pitkien kysymysten mies, niin ehkä kirsikkana kakun päällä vielä, että maailmalta, mikä on sun suosikki niin kuin KV-projekti, missä oot ollut mukaan. Noi jutut oikeastaan menee 2003-2004 akselille, että just ennen kuin se oli hirveästi julkaissut mitään omaa musiikkia, niin silloin just ajatus oli se, että tuottaa jutut olisi pelkästään jenkkijuttuja. Mm. Ja silloin just tein se Music Vol. 1, mikä ei koskaan saanut Music Vol. 2 jatko-osaa, mutta silloin tein semmoisen kokoelma tai tuottajalevy, missä oli 21 biisiä, mikä oli iso savotta, mikä tehtiin netin yli. Ja siinä sai raapia aika monta sähköpostia ja AIM Messenger-keskustelua. Keskustelua. Ja sitten jotkut niistä kollaboista onnistui ja sai sellaisen pienen projektin valmiiksi, mikä tuntui isolta jutulta silleen. Se tuntui hullulta kuulla jenkkiräppiä omiin biitteihin. Mm. Et silloin oli tämmöinen duo kuin White Collar Criminals. Sitten kun mä sain sieltä molemmilta niiltä soolobiisit, niin se tuntui jotenkin hienolta silleen, että kun oli kuunnellut niiden levyjä ja sitten Sankofi, John Doe teki biisit ja käytti jossain omissa projekteissaan myös niitä, niin se tuntui hyvältä, koska sitten tuntui, että okei, tämä homma on nyt mennyt vähän eteenpäin. Mm. Että nämä on mun mielestä solid artisteja, niin kuin silloin ajattelin, että nämä on solid artisteja ja nämä tekijä käytti vielä niin kuin omaan juttuunsa sitä biisiä, mikä me tehtiin. Niin siitä se oikeastaan lähti ja jatkui sitten myöhemmin tein toisen tuommoisen tuottajaprojektin, mikä oli kanssa Savotta, Poor Man's Luxury. Ja siinä oli siistiä se, että oli just Cunning Linguistsia, oli kuunnellut paljon ja sitten sai Deacon the Villainin siihen mukaan. Mä en osaa lausua oikein näitä nimiä, mutta ei anneta se häiritä. Ei. Kuitenkin toi viesti tulee perille. Se oli kans tosi hieno juttu, että siinä oli muutamia tollasia UG-rap-artisteja jenkeistä, jotka kuulosti hyvältä sitten, kun sai omiin biitteihin niitä. Ja myöhemmin sitten Boston Linkki, että käytiin tekemään Pajusen Jannen kanssa pieni dokkari siellä ja sitten tutustui Akrobatikkiin, joka on ollut merkityksellisen KV-projekti siinä mielessä, että me sille oikeasti ystävystyttiin. Mm. Ja vaikka nyt ei ole tullut yhteisbiisejä tai muuta, niin ollaan kuitenkin säännöllisesti yhteydessä ja tehtiin pieni touri Suomessa. Mm. Ne kävi Kortepohjassa silleen, että meillä oli Kortepohjassa Rex Edoji ja Akrobatik ja Termalogi, ne oli mun kämpille. Niin se on hullu kokemus. Ja sitten sitä myötä, että Akrobatik mahdollisti esimerkiksi sen, että mä voin, jos mä haluan, niin sit mä voin jutella Chuck Dean kanssa. Silleen, että se linkkasi tavallaan sen, että Chuck Dean nostui siitä jutusta, mitä me tehtiin, on soittanut sen ohjelmassa meidän biisejä, ja se on soittanut, kun tämä Pyro Are oli myös fiittaamassa yhdessä biisissä, missä on Chino Excel ja Akrobatik ja Rex ja Redrama, niin sitten se soitti, Chuck D soitti se omassa radiolähetyksessä. Nice. Sitten me valvottiin Pyryn kanssa ja kuunneltiin livenä se ja oltiin vaan, että tämä on aika iso approval, stamp. Stamp, että se tuntui tosi hyvältä, koska oli pitkä aikaa jo tehnyt. Ja ehkä just se, että sitten kun Public Enemyn Chuck D on kuitenkin niin koko ton genren alkuhahmoja. Yep. Ja se on sanonut, että se tukee mua kaikessa, mitä mä teen. Niin se on antanut aika paljon itselle semmoista niinku hyvää fiilistä, mitä ei voi mitata sit niissä striimeissä. Että tavallaan se työ ja se opiskelu, mitä on junnuna tehnyt toisen, ja se on helposti, mitä tulee tuottamiskulmasta, ja sitten on kansainvälisen musiikin kulmasta
niin se on helposti isoin asia, mitä sä voit tai mitä mä oon voinut saada. Silleen, että mä en voi nimetä mitään muuta asiaa kuin sen, että Chuck D sanoi, että mä tuen sua kaikissa, mitä sä teet. Ja se on helpottanut myös sitten, kun on kaikkia näitä niin kuin tavallaan, että kun on kiivasta keskustelua vaikka siitä, että mikä on niin kuin kulttuurin omimista ja muuta, niin sitten se on ehkä helpottanut, koska ne on asioita, mitä on just ruvennut paljon ajattelemaan ja niin kuin itse miettinyt silleen myös, että missä mä seison tavallaan niin kuin tämän keskustelun kanssa. Niin sitten just hirveästi en ole halunnut sörkeä sitä keskustelua aihetta, mutta sitten itse olen ajatellut, että mä oon tyyppi, joka tykkää tehdä räppiä. Ja sitten mulla on tavallaan ne mun teot on kuitenkin semmoisia, että mä oon työskennellyt aika eri lähtökohdista tulevien ihmisten kanssa niin paljon kuin mä pystyn. Ja sitten Chuck D sanoi, että mä tuen sua tässä, mitä sä teet. Niin mä toivon, että ilman, että mä tavallaan erikseen menisin vaikka just hirveästi alleviivaamaan sitä, niin mä toivon, että se viesti tulisi sitä kautta perille, kun tällaisia tarinoita niin kun kerrotaan niiden tekojen kautta. Niin se on ehkä helpottanut tavallaan silleen, että jos on ruvennut kyseenalaistamaan taas vähän, niin kun, että saanko mä tehdä tätä juttua, niin se on ehkä helpottanut siinä, että sitten muistan, mitä Chuck D sanoo. Silleen, että se, ja just ehkä tavallaan silleen, että niin, että se on kuitenkin, että ellei mä saa Cool Herkin stämppiä, niin se on kyllä niin kuin tässä genressä silleen. About siellä, mihin niin, se voi niin kuin niin, niin se on kuitenkin semmoinen, että sitten mä uskon, että mä saan tehdä tätä asiaa, mikä on mulle tärkeä juttu. Niin sen takia pitkä vastaus siihen, että tämä on ollut tosi merkittävä niin kuin kansainvälinen. Tämä on hyvä kaava, kun sinä pitkän kysymyksen kyllä, sanot pitkän vastauksen. Joo, mä koitan koko ajan kilpailla, että mun vastaus on varmasti. Se oli todella hyvä. Voi olla, että vastaus nyt tulikin jo, koska on noin giganttinen kokemus tonne suuntaan, mutta koet sä, että sulla on tällä hetkellä asiat on aika hyvin täällä Suomessa ja klikille menee hyvin ja näin, mutta ajattelet sä koskaan, että sulla olisi jotain erityisiä ambitioita vielä maailmalle? Ei ehkä semmoista niin kuin täsmäsuunnitelmaa, haaveita mulla on, mutta just se, että mä koitan keskittyä siihen, että mitä mä pystyn tekemään hetkessä, enkä liikaa miettimään, että mikä ehkä olisi mahdollista, koska on niin monta kertaa ollut just ehkä kansainvälisellä kentällä semmoisia todella mehukkaita läheltä piti tilanteita, niin sitten on oppinut ehkä, että en tiedä, että onko se kyynisyyttä vai mitä, mutta on oppinut se, että ennen kuin biisi on ulkona, niin sulla ei ole biisiä. Et sen takia en ole semmoisessa pilvilinnoissa, että tämmöinen ja tämmöinen voisi ehkä tapahtua, vaan keskityn siihen, että et mulla on kivaa tehdä biittejä. Ja sitten jos mulla on joku biitti, minkä mä ajattelen, että tämä voisi sopia, niin ei mikään estä mua yrittämästä. Mut just, että mä en laske mitään sen varaan, enkä minkään varaan, mikä ei ole musta itsestäkin. Että se, mitä mä voin itse tehdä, mä voin tehdä biittejä. Mä voin just mainostaa muita artisteja, jotka on mun mielestä hyviä. Mä voin kirjoittaa biisejä ja tehdä semmoista musiikkia, mistä mä tykkään. Niin se on, mistä mä oon itse tyytyväinen ja tavallaan kaikki muu on plussaa, koska en mä voi päättää, mitä muut ihmiset tekee. Mutta totta kai niin paljon kuin mahdollista tehdä sellaisten ihmisten kanssa yhteistyötä, että tämä itse arvostaa, niin se on ollut aina mun ambitio ja se pysyy muuttumattomana. Et ehkä se, mikä siinä on muuttunut, on se, että ennen on tietenkin kaikki, ketä on katsonut ylöspäin, niin ne on aina mua vanhempia tyyppejä. Mutta sitten mä itse ajattelen silleen, että tulee koko ajan tämmöisiä superlahjakkaita nuoria tyyppejä, niin on ajatellut ehkä sen sillä tavalla, että ihan yhtä hyvin mä voin katsoa ylöspäin tyyppejä, joka on räpännyt 2 vuotta. Ja kunnioittaa sitä samalla tavalla kuin jotain, joka on tehnyt vähän kauemmin, jos se on mun mielestä tosi hyvää. Se on niinku täysjärkinen, että mä voin arvostaa sitä. Mut just se, että en jämähtäisi niinku siihen, että okei, että mulla on nämä tyypit, ketä arvostaa, vaan silleen, että sieltä tulee koko ajan uusia. Ja sitten mä voin katsoa, että okei, että tämä on mun esikuva, tämä 21-vuotias tyyppi, että mä ihailen, mitä tämä tekee.
Silleen, että se ei aina ehkä mene silleen, että ne olisi pelkästään niitä vanhempia. Hyvä näkökulma. Mutta silleen, että ambitio on tehdä niin paljon kuin vaan mahdollista musiikkia, minkä tekeminen on kivaa. Mä heitän tämmöisen nyt vähän kierrepallon tämmöisen mitä jos jutun, koska tässä katterin tätä listaa, että sä oot tuottanut paljon, niin kun, paljon jengiä ja aika monipuolisesti niin kun erityyppisiä artisteja. Mutta semmoinen artisti, ketä et ole tuottanut, niin, kelle susta olisi hauska tehdä biitti? Vaikka semmoinen, että se voisi niin kuin lähtökohtaisesti olla niin kuin tyylillisesti erilainen artisti, mutta sillä, että sä saisit tuoda sen niin kuin sun maailmaan, sun biitille. Suomessa vai ulkomailla? Molemmat vaikka. No siis Suomessa mun rupeaa olla aika vähän tyyppiä, niin kuin varsinkin ehkä vanhempia tekijöitä, kenen kanssa ei ole tehnyt, mutta niin kuin pari kollaboa, mitkä mä olisin ehdottomasti halunnut ja haluaisin edelleen tehdä, Rudi. Rudi, että niinku, tai Rudin kohdalla ehkä niinkään ei tarvitsisi olla edes munkaan kollaboa, että tekisi jonkunkaan. Mä jotenkin toivoisin sitä, mutta se on ollut semmoinen, mikä ei ole koskaan toteutunut, mitä on yritettykin ja toivonut, että tapahtuu. Niin se on ehdottomasti semmoinen, että toivoisi, että joku päivä vielä se olisi mahdollista, että se on niin kova äijä, että se on niin kuin Suomesta semmoinen, mikä ei ole vielä ainakaan tapahtunut ja toivoisi tapahtuvaa. Ja ulkomailta on lukemattomia, mitkä ei ole tapahtunut. Sieltä on vähän vaikeampi sanoa, mutta ulkomailta just Rock Marcianon kanssa paljon yhteistyötä tehnyt artisti K, niin se on mun suosikki artisti, niin mun on pakko sanoa se että siitä mä tykkään niitä, mä ajattelen, että se on paras kappaleiden kirjoittaja. Wow. Niin se on ehkä semmoinen, ei realistinen, mutta niin kuin se olisi hullu. Nice. No miten Rekami MC, minkälaisten lasien läpi räppäri Rekami tätä maailmaa kattelee? Miten sä niin kuin koet itsesi mikkimiehen? Se on ehkä vuosien varrella vaihdellut aika paljon, että ehkä alkuvaiheella Alter Ego lasien läpi, että silloin se on ollut selkeästi hahmo, joka on katsellut maailmaa aika paljon. Esimerkiksi silloin kuuntelin aikoinaan paljon tällaista artistia kuin Cage, niin aika paljon sen tyyppisten lasien kautta, kunnes sitten myöhemmin se Alter Ego ikään kuin on enemmissä määrin haihtunut pois ja on enemmän ehkä semmoisia omia storeja naamioitu sinne. Mut ehkä edelleen se sama pohja on varmaan se, että se on jonkinlaista oman kivun ja riemun kanavointia, vaikka sitä ei aina kuule, koska siinä on se kuorutus on aina pienellä huumorilla. Okay. Huumorilla kuitenkin ollut. Mutta itseään ilmaisevilla laseilla. Et ne on kuitenkin ollut silleen, että vaikka ne on ollut jotkut tekstit ihan kauheita, niin se on kuitenkin ollut sitten jonkinlaista kipua, mitä on kanavoitu hahmon kautta sitten ulos tietyissä kohtaa. Joo, mielenkiintoista. Joo. Tuomas kysyi niitä tuottajavahvuuksia, niin kirjoittajana, räppärinä, niin miten sä koet, että oot omimmillas? Minkälaista sä tykkäät tehdä? Niin tekstiä. Niin. No ainakin mulla on tosi rajattu temporange, että mä en ole hirveä tyyliniekka. Että kyllä se menee niin kuin silleen, että yleensä kun kirjoittaa, niin mun pitää saada jonkun verran semmoisia kokemuksia, että mä ajattelen, että okei, tää on niin kuin siististi sanottu.
mun mielestä. Tai että tää läppä naurattaa vähän mua. Ja sitten mä siirryn seuraavaan vaiheeseen, että mä testaan muutamalla mun kaverilla, että no, tuntuuks niillä missään tää. Tai voi olla, että kirjoittaa biisiä, sä tyyli itket sen jälkeen. Että se herättää, sun, niin kuin, että mä tarviin jonkun reaktio itse siitä, ennen kuin mä menen siihen vaiheeseen, että mä esittelen sitä tekstiä äänitettynä kenellekään. Ja sit mulla on pieni piiri, kelle mä esittelen demovaiheessa biisejä. Ja näiden aiempien mainittujen Are ja Gettomassa ohella, niin sit mulla on hyvä ystävä Pasi, joka se on viiltävän kylmä. Kylmä, että se... Kylmä Pasi. Kylmä Pasi siinä mielessä, että mä uskon, että jokainen artisti tarttisi yhden Pasin niiden kruuhun, koska se on semmoinen tyyppi, että mä oon välillä tuonut sille biisejä. Se ei arastele sanoa sille, että tää on tosi huono idea. Silleen, että älä mene tämän kanssa eteenpäin. Ja se on se mielipide. Mä en aina tottele Pasia. Mutta mä oon huomannut sen, että joidenkin juttujen kohdalla, mitä on vaikka jättänyt julkaisematta, ne on saanut mut ajattelemaan, että vitsi kun mulla olisi ollut Pasin tyyppisiä tyyppejä jo paljon aikaisemmin. Myös jotka uskaltaa sanoa silleen, että okei, että niin kuin, että on ihan tyhmästi sanottu. Ja se sattuu, koska teksti on aina henkilökohtaista. Se ensin vähän sattuu, mutta sitten kun sä sulattelet sitä, niin sä arvostat sitä, että tämä ei myös niin kuin, osaa antaa niin kuin, hänen tavallaan sen myös negatiivisen palautteen, että mikä tökkii. Mutta vastaavasti silleen, että se tuntuu tosi hyvältä, kun Pasi näyttää peukku, että tämä on hyvä juttu. Hyvä juttu, että se on yksi, mikä kuuluu mun kirjoitusprosessiin. Niin, ei hän tee rap-musiikkia, mutta kuuntelee ja on henkilö, kenen mielipide, että mä itse kunnioitan paljon. Ja mä uskon, että aika monet ihmiset tarttis yhden Pasin kruuhun. Tuossa meidän jakson nimi. Jokainen tarvii Pasin. Voisi olla. Tai kylmä Pasi. Kylmä Pasi. Siihen ei ihmettele. Mutta kyllä ne klikkaisi. Minkä helvetin Pasi. Pasille terveisiä. Pasi, tämä on tärkeä. Mutta toi on... Mä laitan tohon sellaisen pointterin, että teidän Jyväskylän miesten kanssa, kun on jutellut, niin kaikki nostaa ton sparraushetken. Että teillä toimii hemmetin hyvin toi. Ja se on kannustava elementti tietysti, koska ympärillä on lahjakkaita hyviä tyyppejä. Mutta siellä uskalletaan myös sanoa ja antaa palautetta, että ei ole pelkkää meijää ja kato, taputellaan selkää ja tavallaan, että ei pääse niinku paskaa siitä seulasta. Ja se on aika kova juttu. On, koska musta tuntuu, niinku, että me kaikki tehdään sitä kuitenkin just siinä vaiheessa, kun biisto on vielä demoasteella, niin me ristiin rastiin niitä kuitenkin lähetellään. Ja sitten toki se on vähän laajentunut se piirre, kelle ne menee siinä alkuvaiheessa. Mutta ne menee silleen, että me kaikki tehdään sitä. Ja mä luulen, että se on hyvä, koska sitten voi saada jotain hyviä idiksiä. Että se voi olla vaikka just Aksel Kalalle voi laittaa jonkun. Se voi olla silleen, että okei, mulla on hookiidis tähän. Ja sitten se saattaa eskaloitua. Sitten meillä onkin yhtäkkiä niin kunnon bängeri. Yeah. Bängeri silleen, että koska esim. Kirjoittajan itse, mä oon tosi luokaton tekee kertosäkeitä. Niin säkeitä, mä luulen, että se vahvuus on enemmän niissä semmoisessa riimipornossa. Pornossa, että paljon riimittelyä ja jotain. Jotain semmoista, mutta sitten on just nuorempia tyyppejä, jotka hallitsee niinku huukkien teon. Teo ja tämmöisen niinku melodisen dynamiikan. Ja sitten voi olla just, että niiltä tyypeiltä tulee jotain ihan uusia ideoita. Sitten musta tuntuu, että siinä hyvällä tavalla yhdistyy se, että et mä hyväksyn sen, mitä mä osaan itse tehdä. Ja välillä tulee vahinkolaukaisia, kun oma huukki onnistuu. Mutta jos ei, silleen, että mulla voi olla jotain säkeistöä ja sitten tulee just Aksel Kala tai Gettomassa ja ne heittää ihan timanttisen huukeasti, että okei, meillä on kappale tässä. Niin se voi myös tapahtua siinä vaiheessa, kun näitä demoja pallotellaan puoli ja toisin. Niin se on myös, mikä tekee ehkä tuosta meidän porukasta silleen ainutlaatuisen. Tosi hyvä. Hienoa. Tämä oli taas hyvin vastattu. Susta ei olisi ymmärtääkseni tullut artistina, musiikin tekijänä, tällaista kun sä olet ilman vaikutteita, esikuvia, tuskin meistä kenestäkään, mutta sä nimenomaisesti halusit puhua vaikutteiden ja esikuvien
Kyllä. Maailmasta, vähän kun kyseltiin sulta, mistä tänään jutellaan, niin musta on erinomainen hetki nyt tässä, käytiin tuolla molemmilla puolilla, niin kurkata sinne, ketä sä oot kattonut ylöspäin ja ketkä on ollut suuria vaikuttajia tässä matkalla. Joo, tuossa joitakin on käytykin jo läpi, mutta just niin kuin, jos miettii omaa sukupolvea Jyväskylässä, niin just tämä niin kuin olarimeininki on ollut semmoinen, että se on vaikuttanut muhun Areen ja Krissoon paljonkin. Ja just niin kuin Davo päästä parhaasta säkeistä on edelleen semmoinen, että jos se tiputtaisi semmoisen säkeen tänä päivänä, se olisi edelleen hyvä. Ja monet muut vanhat jutut ei ole vanhentunut ihan niin hyvin kuin vaikka esimerkiksi se juttu, mitä Davo on niihin aikoihin tehnyt. Ja se on semmoinen, niin kuin, mitä itse fiilasin tosi paljon. Et ainoa miinus oli just se, että harmittavan vähän tuli niin kuin biisejä, mutta se niin kuin tapa, miten se tuli, niin se oli tosi kova vaikute ja semmoinen just, että niin kuin, jos sanoi, että se voi Joni veljelle mennä niin kuin, puhua, niin sitten nämä on kaikki niin kuin, menee tietyllä tavalla siihen samaan kategoriaan. Niin kuin Suomessa Rudi oli tosi iso juttu myös ja on edelleen. Ja ehkä just toi, että niin kuin, et meillä on Jyväskylässä ollut urbaanilegenda, mikä on vaikuttanut siihen meidän juttuun, mutta sitten ehkä vähemmälle huomiolla on jäänyt niin kuin näitä muita tekijöitä, jotka on myös, joille ne ruusut mun mielestä kuuluu. Kuuluu antaa. Niin ainakin, ja tää on niin kuin koskee ainakin mun ikäluokkaa ja mua. Että nämä on niin kuin semmoisia, mitkä on ainakin muuhun henkilökohtaisesti vaikuttanut Suomessa. Mutta sitten myöhemmin myös, niin kuin tuossa sanoin, että sitten ajat muuttuu, tulee uusia tekijöitä, niin mä ainakin haluan ajatella silleen, että mä voin ottaa myös vaikutteita ilman, että mun tarvii ruveta tekemään samanlaista musiikkia välttämättä kuin nuoremmat tekee, mutta mä otan paljon vaikutteita tyypeistä, kenen kanssa mä oon saanut työskennellä. Ja ne voi olla eri asioita. Jollakin on ihan uskomaton työmoraali. Sä et pysty ymmärtämään, miten tää äijä voi käyttää näin paljon aikaa studiossa. Se on ihailtavaa. Mä haluun kanssa olla noin paljon studiolla. Joku voi olla maaginen tekemään vaikka West Coast biittejä. Mä haluan oppia tekemään West Coast biittejä. Ne voi olla nuorempia sälleen, mistä sä otat myös niitä vaikutteita. Että on legendoja, mutta sitten tulee uusia tyyppejä, jotka on jossain jutussa tosi paljon parempia kuin itse. Itse Aksel Kala on hyvä esimerkki siitä, että mä oon nähnyt sen uran siitä, kun se on laittanut mulle maille ja kysynyt, miten näitä tehdään. Ja nyt kun mä menen sen luokse, mä opin joka kerta jotain uutta. Niin se on myös mun mielestä, että mä otan nyt Aksel Kalalta vaikutteita silloin, kun mä opiskelen, mitä se tekee ja se esittelee mulle, että hei, tietysti tämmöisen voi tehdä. Sitten okei, okay, wow. Että niitä tulee koko ajan lisää. Ja Jenkeissä on paljon lukematon määrä räppäreitä, just Ka on tällä hetkellä semmoinen, mistä mä imen kaiken mahdollisen, koska se on paras kirjoittaja ja vaikuttaa vähäisten haastattelujen perusteella niin kuin erityislaatuiselta jenkkiartistilta. Mun pitää siis, mä toki Marsianon tiedän, mutta niin kuin, mä en tiedä, kuka tää on. Siihen kannattaa tutustua. Kotiläksynä autoa tänään soimaan. Hei, nopea lisäkysymys tai välikysymys, mikä unohtui tuolla tuottajapuolelta kysyä, niin kun sanoit, että Aksel Kalalta saatat oppia ja vice versa, niin minkälaisella setillä Rekami kautta Alex Beats biittinsä nakuttaa? Mikä on sun suosikkipäkki, millä ruvetaan tekemään? No siis edelleen trackerillä. Et mä en, cool. Mä en, FL Studios varmaan se, mikä pitäisi opetella, mutta mä en opettele sitä, koska ainakaan vielä. Niin, et koska on niin monet semmoista pienet asiat, mitkä tulee selkäytimestä trackerillä. Mä tykkään siitä workflowsta, joo, mikä siinä on. Mä haluan muuttaa sitä, sit kiippari. Monitorit.
ei mitään muuta. Sitten hullusti erilaisia syntikoita. Ei siinä ole sen ihmeellisempää. Sä et ole esimerkiksi MPC-miehiä. Niin kuin. Mä oon kokeillut MPC-tä, mutta siinä oli just se ongelma, että siisti naputella niitä pädejä, mutta sitten, että okei, mä haluan tehdä tämän asian, no okei, siinä menee tunti, kun mä voin tehdä trackerilla sen viidessä sekunnissa. Ja. Niin se kokeilu jäi lyhyen. Sä oot toinen tuottaja, niin kuin, tai ensimmäinen MGI lisäksi, kun mä tiedän, että käyttää trackeria. Joo, mä tiesin sen, että meitä on vielä. Meitä on vielä. Mä oon ymmärtänyt, että iso H ehkä tekee jotain asioita, ehkä trackerilla, ehkä rumpuja tai jotain. Mutta se osaa käyttää ainakin trackeria. No. Sillä on varmasti koneella trackeri. Kova. Onko sulla käynyt esikuvista puhuttaessa tai muuta, niin monesti sanotaan, klisee kuuluu, että älä koskaan tapaa idolias. Niin onko sinulla esikuvien tai idolien kanssa joutunut pettymään koskaan? Tai tämä olikin ihan mulkku tai tekipä paskan platan tai nyt romukoppaa tämä. Lapsuuteni on pilalla, tämä olikin ihan... No on totta kai. Totta kai, mutta sitten kenen ihmiseen ei joskus pettyisi. Tai että kaikki jossakin tilanteessa voi pettyä, itse tuottaa pettymyksiä. Se on normaali, että en mä lynkkaa vaikka esikuvia, että jos ne tekee huonon levy, ei se poista sitä, että ne on tehnyt hyvää levyä, mistä mä nautin. Mä voin palata siihen levyyn, jos mä tykkään siitä uudesta. Et ei ehkä sillä tavalla, mutta toki niinku, sit kun on ollut kaikki kansainvälisiäkin projekteja ja muita, niin ehkä on yllättänyt se, että et just voi olla, että niinku, ei tarvitse olla jenkkiprojekti myös Suomessa, silleen, että ihmisillä voi olla hullu kuori silleen. Ja tavallaan semmoinen pieni show päällä, kunnes sitten niin kuin paljastuu, että kuka siellä oikeasti on. Että se riippuu tosi paljon siitä, että kuinka syvälle sitten niin kuin se tutustuminen menee. Mutta on tullut positiivisia yllätyksiä ja ehkä negatiivisia yllätyksiä molempia. Ehkä just... Vaikea ruveta nyt ketään heittää bussialle, mutta molempia kokemuksia on kyllä tullut. Joo, ihan sama itsellä, että on hirveitä pettymyksen kokemuksia ja sitten taas. Itse asiassa Nasilt mulla on molemmat. Ihan karmea pettymys keikasta. Ja sitten vuosia. Ai siis kaapelitehtaan fiasko. Klassinen, mutta niin, mä en tiedä kuinka paljon siinä oli nasia, kuinka paljon järjestäjiä, mutta no siis, kaikki ketkä siellä oli, niin muistaa keissi. Siis kukaan ei pitänyt siitä keikasta. Mutta siinähän oli paljon, siinä oli avioeroa ja tota. Mutta ei sitä kyllä vittuakaan kiinnostanut vetää ja tokan biisin jälkeen ääni murtu ja joo, se järjestelyt se oli myös. Kamalaa, se oli. Mutta sitten taas ihan älyttömän lämminhenkinen kohtaaminen. Blockfestissä ja hienoa ollut nähdä, niin kuinka elämänsä kevääseen niin kuin Nas on päässyt tässä nyt ihan todella tiukkoja albumeen tiukalla syklillä vielä. Mutta joo, joskus se on hirveätä, kun oot jotain, ja vaikka pitänyt oikeasti jonkun musiikin tai jonkun kirjan tai minkä tahansa kautta, niin tämä on varmaan siisti tyyppi, niin sitten se onkin joku aivan ihmisperse, kun tapaat sen, niin se tuntuu pahalta, mutta tuli vaan mieleen kysyä. Vaikutteiden kohdalla. Mutta tässä höpistessä niin tajusin, että yksi iso sivu jävän tuossa paletissa tekijänä, niin sähän oot nykyään myös levyyhtiö pomo, kuitenkin moguli, mega bossi, niin kuin ne sanoo teillä päin, niin sitä KPC Recordsia ei tullut, mutta Bilderberg tuli. Avaas vähän tätä. No tässä on kanssa ikään kuin tarpeeseen luotu tämmöinen viritelmä, ja kun multa kysyttiin, että vähän johonkin brändiin ja muuhun liittyviä kysymyksiä siinä alkuvaiheella, niin mun ajatus oli aika lailla samalla niin kuin näissä mun muissa projekteissa, että se riippuu ihan siitä, että ketä siinä on, että miltä se näyttää, ja se, että minkälaisia levyjä tulee, että en mä osaa sanoa. Että sit kun meillä on artisteja ja sit meillä on musiikkia, niin sit katsotaan minkälainen se on. Ja se on ollut se lähtökohta, että siihen mä oon halunnut siihen tyyppejä, jotka nauttii
kappaleiden kirjoittamisesta, jotka on lahjakkaita kirjoittajia. Ja sitten mä oon halunnut siihen semmoisen balanssin, että on just vanhempia tekijöitä ja nuorempia, että me voidaan niinku keskenään sparrata sukupolvien yli. Mahtavaa. Yli siinä ja koittanut kasata siihen semmoisen porukan artistia, että mä aidosti fiilaan ja uskon, että pystyy tekemään ihmeitä. Ja kaikki sainaukset on myös ollut sellaisia, mitä on saanut tuohon. Sanois nopea, mikä se rosteri nyt tällä hetkellä on. No tällä hetkellä meillä on Are, Hazard, Siegfried, Raakasaaka, MA ja sitten meillä on vähän vielä sopimusneuvotteluja menossa. Mutta ei julkaista niitä vielä. Mutta se on tällä hetkellä, mitä projekteja meitä on tuossa. Tuli se ETT? Se tuli kanssa, no mutta on auki, kato, kun tuossa kuitenkin tuossa ETT saa vähän patista, että nyt sitä levyä pihalle, mutta se oli myös semmoinen intohimoprojekti. No. Että mä oon aina halunnut, että ETT tekee jonkun oman julkaisu ja oli kunnia saada se tohon mukaan. Mutta just, että jatkoneuvottelut ja miten, mitä hän haluaa tehdä ja muuta, niin se on auki, että tämä projekti on tehty. Niin, ja että se oli niin kuin lähtökohta oli se, että mä haluan, että tämä äijä julkaisee mussaa, oli se mun kautta tai kenen kautta, mutta äijä pitää julkaista mussaa, kun se on niin lahjakas. Lahjakas. Mutta saa nähdä, mitä tapahtuu, mutta projekti tuli pihalle, oli mahtava. Ja Haamu on meillä kanssa. Toki. Noi. Haamu on hieno. Hieno Haamu. Kyllähän Jäbässä tuommoinen vähän Keski-Suomen ärtsä tai haiskahtaa tuon niin kuin edistäjä mahdollista ja kokoonkutsuja. Että on se yhtäläisyys on aika vahvana tässä nyt keskustelun kypsyttyä. Niin, ehkä jonkunnäköinen hubi tavallaan ihmistä ja sitten ehkä nykyään just on niin kuin musiikkiteollisuuden välillä silleen, että nyt just niin kuin haluaa, että kun just tuossa on Universal silleen meidän tavallaan se partneri, niin sitten se on kans niin kuin voi mahdollistaa, että mulla ei ole mikään, tai että mä en tule olemaan jatkossakaan semmoinen, että tämän pitää nyt olla 5 vuotta kiinni tässä Bilderbergissä, vaan että mä haluan, että juttu menee eteenpäin, että oli se mun kanssa tai ilman, niin mä haluan nähdä, että nämä projektit ja artistit menee niihin paikkoihin, mihin niiden kyvyt edellyttää. Että jossain vaiheessa tulee piste, että tämä homma on vaikka niin iso, että en mä tiedä tästä maailmasta enää mitään. Ja sitten voi olla kyseessä, että okei, että ehkä Universal tietää tästä maailmasta enemmän. Miten tuommoisessa tilanteessa, koska tuo on ihan niin kuin ilmiselvä toi sun visio ja minkälaiset artistit siihen on koottu ja tietyllä tavalla minkä tyyppistä musiikkia sieltä tulee, niin sitten maallikolle saattaa olla tosi vierasta toi, että sanotaan, että okei, sitten meillä Universal jakelee. Miten esimerkiksi teidän tapauksessa, niin missä vaiheessa se iso talo niin sanotusti puuttuu peliin, mikä kuuluu niille? Tämä on tämmöinen valistava elementti. Mitä esimerkiksi teidän tapauksessa sitten niin kuin se iso talo siinä mahdollistaa? Se on aina projektikohtaista. Joo. Et se riippuu täysin projektista ja mitä kyseinen artisti haluaa ja missä me ollaan sen artistin kanssa. Siitä riippuu hyvin paljon, mutta se on aina projekti- ja artistikohtaista. Mutta se, että meillä on enemmän resursseja, että jos on vaikka uusi artisti, mitä mä fiilaan, niin sitten meillä on jotain muutakin resursseja kuin pelkästään vaikka mun säästöt. Mm. Että he auttaa siinä, jos on vaikka, että jos vaikka Universal ei jaa mun näkemystä jostain projektista, niin sitten voi olla, että Universal toimii jakelijana siinä, jolloin he ei esimerkiksi osallistu niin paljon sitten promoon ja tämmöiseen työhön. Mutta se on aina projektikohtaista. Ja mä ajattelen itse silleen, että niin kauan kun me saadaan itse pitää just kiinni siitä, että minkälaista musaa me tehdään, niin se on hyvä kortti sitten, että jos hommat eskaloituu vaikka isommaksi, niin sitten on sitä muskelia niin kuin saman tien sitten tarvittaessa. Mutta se riippuu aina vähän, että missä kenenkin kanssa ollaan menossa. Mutta just poikkeaa siitä, mitä aiemmin vaikka on ollut, että kun ei ole ollut mitään majoria siinä, niin sitten tavallaan se katto tulee vastaan tässä, että okei, että mä en voi enää tehdä enempää tässä kohtaa. Joo. Niin sitten nyt se antaa vähän lisää vaihtoehtoja
sit jos jostain kun hommat menee eteenpäin. Niin. Mutta tuolla varmaan joku ajattelee, että siellä nyt sitten ison talon sedät heristelee sormea ja ampuu ideoita alas, niin teillä varmaan on kuitenkin niin kuin taiteellinen on. Täysin vapaus. On, ja siis se kuuluu kuitenkin tuohon, että mulla ei ikinä sitä mitään vastaa, että kuka tahansa voi ehdottaa ajatuksia. Ja sitten tietenkin ihmiset, jotka vaikka isommassa kuvassa istuu kirstun päällä, voisit sanoa, että mihin ne haluaa lähteä mukaan ja mihin ei. Aivan. Ei, mutta sitten siihen itse musiikkiin, mitä me tehdään, niin se on meidän musiikkia. Ja niin kuin, se on kuitenkin semmoinen perusasia, mikä mulla on ollut aina, että ei kaikki jutut, mitä vaikka itse on tehnyt, niin monikaan niistä ei hirveän hyviä, mutta se on kuitenkin, mä ilmaisen itseäni nyt tässä, tämä on mun tekemää musiikkia. Niin se on se lähtökohta kaikissa projekteissa, mitä Bilderbergillä tehdään. Se on kaikki projektit, mitä me ollaan julkaistu, on ollut sellaisia, ja kaikki projektit, mitä me julkaistaan, tulee olemaan semmoisia. Että muuten me ei erottaisi välttämättä niinku sit hirveästi muista, jos me tingittäisiin siitä. Mitä teiltä tulee seuraavaksi pihalle? Se riippuu, milloin tämä lähetys tulee. Tämä tulee nyt, kun me tässä istutaan, niin ihmiset katsovat tätä tiistaina 4 jälkeen. Meillä on just tullut haamususi-sinkku, että sitä kannattaa käydä pumppaamassa. No niin. Pumppaamassa. Että haamu on just multilahjakas, osaa tehdä biittejä, osaa kirjoittaa hyvin. Sillä on erittäin smoothi ääni. Hmm. Mä oon fiilannut sitä tyyppiä hyvin pitkään ja sattumalta tavattiin. Ja sitten oltiin koodissa ja nyt pääsin julkaisemaan sitä, mikä tuntuu hyvältä. Hyvältä. Mutta siinä on viimeisen juttu. Haamu tässä pari jaksoa takaperin nostossakin toi. Se oli Kimmo ja Aino. Joo. Tiukkaa meininkiä. Silloin hyvä meininki. Me oltiin jotain viikkoja sitten, satuttiin samaan lounaspaikkaan. Syötiin sitten lounaskimpassa, vaihdettiin kuulumisia ajatuksia, niin ihan huikea jäbähän se. Se on kyllä ihan nero säi. Entäs oma materiaali? Koska Rekami droppaa seuraavaksi? No seuraava juttu tulee olemaan varmasti tuottajan roolissa. Areen ja sitten on MA-juttuja, joka on kanssa tuossa meillä. Niin huippuprojektit on tulossa sieltä. Oma soolojuttu on aina prioriteettilistalla näiden tuottamisjuttujen alapuolella. Että sen aika on sitten, kun saadaan nämä projektit maaliin, mutta ne on hyvin pitkällä molemmat ja tulee piakkoin. Hienoa. Tämä alkaa olla aika tyydyttävä tämä varsinainen haastattelu. Tiedon nälkä on tyydytetty. Toivottavasti myös teille, jotka kuuntelette ja katselette tässä toivekonsertinomaisesti Rekami viimein prässissä. Tuntuu hyvältä. Kiva, että tulit. Kiitos. Ei kuitenkaan päästetä sua vielä pois. Vielä ennen viimeistä Big Three-osiota, niin haluan lähettää kiitokset yhteistyökumppaneille vielä kerran, jos vaivaa kaihi ja kihti ja uniongelmat ja kiputilat, niin organia.eu tarjoilee helpotusta. Ja sitten kun pitää jotain paheita olla ihmisillä, niin jos haluat sellaisesta eroon, niin esimerkiksi nikotiinipussit.com saattaa auttaa pääsemään tietynlaisista paheista paremmille poluille. Kiitos kyseisille tahoille, kun olette mukana. Sitten loppukaupalliset tiedotteet. Ja sitten mä haluaisin molemmilta jätkiltä yhden hatunnoston arvoisen positiivisen asian meidän monimuotoiselta kulttuurikentältä viime aikoina. Annetaanko meidän vieraan aloittaa? Kyllä, Rekami, ole hyvä. Olipa virallinen. Joo. Mun on pakko nostaa Hazard tähän. Saa nostaa. Se on 23-vuotias äi. Ja se on nyt jo ihan uskomaton. Ja se, että mä oon nähnyt sen kehityksen, mitä se on siinä aikana, kun mä oon asunut Helsingissä, niin se on ollut huikeeta.
ja siltä tulee nyt jatkuvasti näitä freestyle-videoita, mitkä on pelkästään barseja. Se oli hiljattain mun kanssa tuolla Ghetto-partissa Jyväskylässä Ilokivessä esiintymässä. Mä oon nähnyt myös, miten se kehittyy livenä. Nyt on nähnyt sen studiossa livenä, ja nyt tavallaan nämä freestylet, mitkä on täysin silleen, että se on itse organisoinut ne kaikki ja tehnyt kaikki vaan itse, niin mun on pakko nostaa se tyyppi tässä näin. Koska se on myös niin superfiksu, että mä unohan välillä, että se on 23-vuotias. Primi vasta tulee. Tuo. Kyllä, ja se on tyyppi, joka just antaa niinku sen tekojen niinku osoittaa sen, että kuinka hyvää se on. Se on dope. Mä olin satunnollinen tuomaristo silloin, kun se voitti läpi SM. Jep, mutta se oli tosi hyvä myös siellä. Et se oli ensimmäinen niinku kosketus siihen. Joo, ihan superaana. Hyvä nosto. Kauhan. Nostan Kuben. Ja no niin, se on, kuka sitä tämmönen uusi kaveri? Mä nostan Kuben, tämmönen jota, tämmönen räppäriplanttu. Mutta ei Kuben uusi fotu, eli Finisher of the Year, kai vuoden finissaaja, biisi, okay. Sinkku. Niin sen. No sehän oli kova sinkku se. Niin. Vähän lyhyehkö, olisi mahtunut vielä ehkä yksi versi lisää. Tämmönen. Se pistää painamaan uudestaan. Joo. Niin pistää. Mutta todella, mä tykkään tästä Mä oon tykännyt Kubesta sen niin kuin jokaisessa tavallaan muodossa silleen, että trappikube oli tosi jees, niin kuin räppikube on tosi jees, vähän popahtava kube on tosi jees, ja nyt kun se on selkeästi mennyt taas tommoselle niin kuin todella paljon räpimpään. Mut mieshän sanoi tuossa niin sano. Samaisella penkillä, että on missio. No se kuuluu ja pidän tästä, joten hattuni nousee nyt tänään sinne. Voinko mäkin nostaa Kubeille hatun, koska se ehkä jäi just mainitsematta tuossa, että niin kuin Kubessa on kanssa, niin kuin, mikä myös Aksimissa, mitä on fiilannut silleen, että siinä on tyyppejä, jotka just on mennyt täysin ihan omia polkuja, tehnyt niin kuin oman juttuun, mistä on tullut niin kuin Kuben tapauksessa hullun super iso juttu. Ja täysin omilla ehdoilla silleen, että se voi tehdä just trappilevy. Ja mä oon kuullut tästä uudesta sinkusta, että siinä on jotain just vähän boom bappi, tai että se on niinku sitä perusrappia. Mä en ole vielä päässyt kuuntelemaan sitä, mutta mä ootan kyllä siltä biisiltä paljon arvosta itse Kubea just siitä syystä, että se on luonut tuo juttu ihan itse, mitä se tekee. Joo, ja jotenkin kumminkin, kun just barseja ja hyvää kirjoittamista ja tuommoista MC-craftia pitää itsekin suuressa arvossa kuitenkin, niin sitten musta oli tosi kiva, että Kube oikein sanoi sen itse ääneen, että nyt haluaa herättää jengin mielenkiinnon ja ilon niin kuin tuohon puoleen taas, niin se on arvostettava heittäytyminen hyvään suuntaan. Mä tartuin. Taas puhutaan Taakka-alumneista, niin Juno kun oli tässä ja kyseltiin, että mitä Juno on junoutensa lisäksi puuhastellut tässä, niin hän mainitsi auttelevansa tällaista Joonaa, artisti nimeltään JL, nuorukainen, joka valtavirrasta poiketen painaakin enkkumatskuun. En tiedä, onko Rekami kuullut JL. Kyllä on, kun se oli täällä samassa tapahtumassa. Noniin. Vierailemassa. Joo. Et jaettiin lavakin myös sen kanssa ja allekirjoitan kyllä täysin, että nopeasti hänet tapasin, niin sen lisäksi, että osaa tehdä kovia biisejä, niin just erittäin asiallinen nuori herrasmies. Että ei Juno ei valehdellut kyllä. Joo, ei ihan tosi ohuelti vasta ehtinyt nyt tutustumaan, mutta uusi Nobody-sinkku on pyörähtänyt tuossa useampaan otteeseen ja pikkasen vähän tutkinut, että mitäs tämä kaveri on syönyt, niin vaikuttaa tosi lupaavalta. Ja jotenkin niin hieno äidinkieli kuin meillä onkin, ja on tosi mahtavaa, että Suomi räppi suomeksi voi niin hyvin kuin se voi, niin rohkea linjaveto tehdä enkkuu nyt. Ja se toimii tosi hyvin. Niin JL nyt ehkä tähän uuden Nobody-sinkkuunsa kanssa. Tei mulla jätkät muuta, onko teillä? Ei. Ei, tämä on ollut täysin kiva ja tyydyttävä keskustelu. Pidän tästä. Hyvä. Toisin kuin rollarit me saimme tyydytyksen. Ei ensi, mutta seuraavalla viikolla me mennään taas. Ja hassua on se, että maantieteellisesti pysymme hyvin lähellä tämän päivän vierasta. Nähdään.
Taikka tulee taas. Kiitti. Kiitos. Kiitos.